oikein lämpimästi tervetuloa TV7 katsojat suoraan lähetykseen tänne Loimaan Heimolinnaan. Ja täällä meillä on ollut mahtava ensimmäinen tilaisuus ja nyt tässä sitten aloitellaan tätä iltapäivän erityistä tämmöistä esirukoustilaisuutta, mutta myöskin tässä tilaisuudessa me saadaan kuulla profeetaalista sanaa, mitä Jumala on laskenut palvelijoittensa sydämelle. Ja mä ainakin odotan innolla tätä kyseistä tapahtumaa. TVn katsojille tiedoksi, tämä on 3 tunnin suora lähetys, eli meillä on tämmöinen oikein pitkä kokous tässä, mutta uskaltaisin sanoa, että ei kovin tylsä sellainen, vaan mä uskon, että Jumala antaa meille tänään oikeastaan se erityisen voitelun käydä näitä asioita läpi, mitä itse kunkin esirukoilijan sydämelle on laskettu. Ja myöskin se, mikä me tässä aika alkupuolessa kokouksesta kuullaan, niin se sana, minkä Teemu Tapio on saanut sydämelleen Suomen kansaa varten. Ja Teemu tulee sen tässä meille jakamaan. Ja sitten eri esirukoilijat tulee myöskin johdattamaan meitä esirukoukseen tässä. TV-katsojille ja meille tietenkin paikan päälläkin tiedoksi, että kello 18 on sitten vielä iltatilaisuus, jossa Rory Kay tulee palvelemaan sanassa. Ja jatketaan samassa rukouksen hengessä ja tässä Jumalan läsnäolossa, missä me ollaan saatu aloittaa täällä. Ja myöskin sitten 8:30 on vielä nuorten ilta, kaikki alle 100-vuotiaat saa osallistua ja juhlitaan tänään Jeesusta oikein kunnolla. Se tilaisuus ei valitettavasti tule telkkarista, mutta kaikki, jotka on paikan päällä täällä, niin saa osallistua siihen. Ja me aloitellaan tätä tilaisuutta sillä tavalla, että mä pyydän tänne lavalle 2 niin muusikkoa, voisiko sanoa näin. Ja aloitetaan musiikilla Laitilan kirkkoherra ja tämmöinen oikein pianovirtuoosi Petri Laitinen tulee johdattamaan meidät parin lauluun Tuuli ja Kärnän kanssa. Oikein aplodeiten saattelemana tervetuloa tänne lavalle. Ja nämä laulut, mitä tässä tulee, niin kerron ne teille etukäteen. Ei ole tarkoitus, että hän on pelkästään esittämässä niitä, vaan meillä on mahdollisuus osallistua yhdessä näihin lauluihin. Ja meillä lauluina on Varsinais-Suomen laulu, koska me ollaan Varsinais-Suomessa. Ja sitten me yhdytään Finlandia-hymniin yhdessä täällä. Ja sen jälkeen lauletaan laulu Miksi Suomi olet levoton. Ja mä haluaisin oikein julistaa jo tässä kohtaa tämän viimeisen laulun kysymyksen, että Suomi, sinun ei tarvitse olla levoton. Koska Jeesus on kuollut sinun puolestasi, Suomen kansa, ota vastaan tämä ilouutinen. Ja silloin me ei tarvitse olla levottomia, vaan voi käydä niin kuin siinä laulun loppuosassa oikein lallatellaan ja iloitaan siitä, mitä Jumala on meille tehnyt poikasi Jeesuksen kautta. Myöskin TV7 Plusan Facebook-katsojat, tervetuloa suoraan lähetykseen. Ja jaa ja tykkää siitä lähetyksestä, kerro ystäville, että nyt on Loimaalta hyvät kokoukset menossa ja kannattaa osallistua kaikin puolin tähän. Mutta nyt pitemmittä puheitta, minä annan maestroille estradia. Estradi on teidän, olkaa hyvä. Kiitos kovasti. Ja aloitamme tosiaan Finlandialla.
me laulamme yhdessä varsinaissuomalaisten laulun. Helky laulu auran rantai, silmä kirkassa lamoin. Maine kauas kantain, missä kunto kansan voi. Täällä Suomen synnyin muistot, täällä työn ja tiedon puistot. Virta vapauden soi, virta vapauden soi. Elky laulu, kaiun maine, virta vapauden soi. Elky laulu, kaiun maine, virta vapauden soi. Auran ranta, milla tähti, sytti päälle Suomen maan. Auran ranta, milta lähti, onni maahan ihanaan. Kristinuskon tiedon valta nosti heimot kaikkialta. Turvaks armaan synnyin maan, turvaks armaan synnyin maan. Elky laulu, kaiun maine, virta vapauden soi. Elky laulu, kaiun maine, virta vapauden soi. Puhket suudet tertut tuomeen, aika aatteet uudet toi. Auran ranta milta Suomeen, voitti kirkas Suomen koi. Täällä Suomen synnyin muistot, täällä työn ja tiedon puistot. Virta vapauden soi, virta vapauden soi. Laulu, kaiun maine, virta vapauden soi. Elky laulu, kaiun maine, virta vapauden soi. Vielä laulumme laulun Suomelle. Turpaa Jumalassa on.
Kiitoksia Petrille ja Tuulialle. Hallelujaa. Eikö mahtavaa? Ylistys Herralle. Oletteko te valmiita kuulemaan sanan Suomelle? Ketkä on valmiita? Vau, wow, täällä on kaikki valmiita kuulemaan. Entäs telkkari ääressä? Toivottavasti siellä olette myöskin valmiita kuulemaan sanan Suomelle. Ja nyt mä pyydän ystäväni pastori, saarnamies, julistaja, mä sanoisin, että profeetta Teemu Tapio tuu julistamaan se sana, minkä Jumala on laskenut tätä tilaisuutta varten meille ja Suomen kansalle. Ole ystävällinen. Kuuluuko hyvin? Nyt laske vähän volyymea alas. Kiitos Jarnolle, rakkaalle ystävälle ja veljelle Kristuksessa. On mahtavaa olla teidän kanssa täällä rukoilemassa, ylistämässä Herraa ja Jumalan tärkeän sanan äärellä. Tervetuloa myös kotikatsomosta mukaan. Nyt on olet juuri oikea aikaa, istut siellä sohvalla ja katselet tätä ohjelmaa. Ennen kuin mennään pitemmälle, niin mä pyydän, että jokainen, joka pystyy, polvistutaan tässä hetkessä. Pyhän kaikki. Mä toivon, että jos sulle on liikuntarajoitteita täällä ja kotikatsomoissa, polvistutaan, nöyrrytään kansakuntana pyhän kaikki valtiaan Israelin Jumalan edessä, Jumalan pojan Jeesuksen Kristuksen ylivertaisessa nimessä. Me tulemme pyhä kaikki valtias, Israelin Jumala, ikiaikojen isä, kirkkauden Herra. Me tulemme isä kiittäen, ylistäen, kunnioitan ja palvoen sinua, sinun pyhien kasvojesi, rakastavien kasvojesi eteen, rakkaan poikasi ja Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Isä, me tunnustamme omat ja kansakuntamme synnit, pyhä kaikki valtias Jumala sinun edessäsi. Olemme pois poikeneet sinun tieltäsi kansakuntana. Olemme kääntäneet selkämme sinulle. Olemme unohtaneet kansakuntana, Herra, sen, mitä sinä toisessa maailman sodassakin kansakuntamme eteen teit, kun kuulit meidän rukouksemme ja pelastit meidät vihollisen käsistä, niin että saamme tänä päivänä olla vapaassa Suomessa. Me pyydämme anteeksi sitä, että me olemme unohtaneet tuon. Ja me kiitämme, Isä, sua kaikki valtias Jumala sun armostasi, sun rakkaudestasi meidän kansamme kohtaan. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sun armoasi riittää edelleen. Mä rukoilen, Jeesus, puhdista meidät. Puhdista, Jeesus, sun seurakuntasi pyhällä sovintoverelläsi. Täytä meidät sun hengen palolla, hengen tulella. Niin, että me voimme kantaa, Jeesus, sun nimeäsi tähän pimeään maailmaan. Kirkkaampana kuin koskaan ennen. Mä kiitän, Herra, siitä herätyksestä, joka on tulossa. Kiitos, Herra, että se herätyksen läpimurto on lähellä. Me kiitetään, Herra, siitä, mitä sulla on varattuna Suomelle. Kiitos kaikki valtias Jumala, ylivertainen kirkkauden Herra, Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sä valmistat, että varustat seurakuntasi, sytytät seurakuntasi palaamaan pyhän hengen tulta, loistamaan, Jeesus, sun valoasi ja suolaasi tähän pimeään maailmaan. Me nöyrrymme, pyhä kaikkivaltias Jumala, sun edessäsi. Ja me pyydämme, Herra, sun armoasi meidän maallemme. Kiitos, Herra, että sun armoasi riittää. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kannamme kaiken kiitoksen, ylistyksen ja kunnian, pyhä Israelin Jumala, sinulle Jeesuksen nimessä. Me kiitetään, Herra, siitä, että Suomen aika on nyt. Ylistys ja kunnia, Herra, sun pyhälle nimellesi. Mä jätän tämän kokouksen oman saarnaosuuteni, mä jätän Jeesus Kristus sun käteesi. Kiitos Jeesus, että sä autat mua niin kuin kaikissa saarnoissa. Mä tarvin Jeesus sun apuasi. Rakas mestari, työnnä minut pois minusta ja täytä minut sinulla. Että julistan vain sen Herra, minkä olet sydämelleni julistettavaksi antanut. Ja se mikä yrittää lihasta nousta, niin jääkö tulematta. Kiitos Herra, että liikut parantajana, vapauttajana. Virvoittajana, uudistajana, sekä täällä että kotikatsomoissa, henkesi kautta. Jeesus, sinun nimellesi kunniaksi. Aamen.
niinku semmoisessa yhteisessä rintamassa tämän koko kansan puolesta sun eteesi. Isä, yhä olet sinä ihan kaikki. Sä tunnet tämän kansan. Sä tunnet meidän jokaisen sydämen, ja mä rukoilen tässä hetkessä yhdessä näiden rakkaiden sisarten ja veljen kanssa, että sinä kosketat. Sinä vaikutat tahtoa ja tekemistä meidän sydämissä, meidän ajatusmaailmassa, että mä haluttaisiin Jeesus seurata sinua. Tuottaa Isän, Pyhän Jumalan, kaikkivaltian tahto tässä maassa. Kaikille niillä tavoilla, jotka sä meidän sydämeen oot asettanut. Kiitos siitä, että sä oot asettanut meidän sydämeen rakkauden sinua kohtaan, Jeesus. Mä pyydän, että sä vahvistat ja voimistat sitä kutsua, joka jokaisella meillä on. Halleluja. Että mä voitais tuoda, Jeesus, sinut lähelle niitä, jotka sinua kaipaavat elämäänsä. Jotka eivät ole vielä nähneet sinun kasvojasi ja jotka eivät vielä ole tunteneet sinun sydäntäsi. Joka haluat vetää meidät pois sieltä pahuuden ja orjuuden maailmasta. Ja mä kiitän Jeesus siitä, että sinulla on se ihan kaikkinen elämä. Sinussa on meidän ilomme, sinussa on meidän rauhamme, sinussa on kaikki mitä me tarvitsemme. Kiitos siitä, että tässäkin hetkessä me saadaan jättää koko meidän elämä, meidän sydämemme ja tämä koko meidän Suomen ihana kansa. Isän kaikkivaltian, Pyhän Jumalan eteen ja luottaa siihen, että Jumala sun tahtos tapahtuu tässä kansassa. Jeesuksen Kristuksen nimessä, aamen. Aamen. Laitaanko tätä volyymea vielä vähän pienemmälle? Mä aika innostun, niin saattaa tulla aika voimalla. Nostetaan vielä tuokin tuohon. Tätä mä haluan nähdä Suomessa, että me nöyrytään Jumalan edessä yli seurakuntarajojen, yli kirkkokuntarajojen, etsimättä omaa agendoja, vaan yhdessä siskoina ja veljinä nöyrytään Pyhän kaikkivaltiaan Jumalan edessä. Rukoillaan tämän maan puolesta ja rukoillaan se herätyksen läpimurto, lopullisen läpimurtoon. Me elämme pimeää aikaa Suomessa tällä hetkellä, mutta hyvä ystävä, älä välitä siitä. Sillä me ollaan voittajan puolella. Jeesuksella Kristuksella on edelleen kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Mä julistan, Suomessa on ollut Suomi saatanalle tilaisuuksia. Herra on laittanut minutkin julistaa eri paikoissa, missä julistan Suomea pyhitettyksi ja kuuluvaksi Jeesukselle Kristukselle. Ja mä teen sen tässä hetkessä. Me seurakuntana, me julistamme Suomen ylle, että Jeesus Kristus on Herra. Jeesus Kristus on edelleen Suomenkin Herra. Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen antamassa auktoriteetissa me sidomme ja murskaamme ne saatana irstauden henget ja valheen henget tästä maasta Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me julistamme Pyhän Hengen totuutta, Pyhän Jumalan sanan totuutta tämän maan ylle ja totuus aina lopulta murtaa valheen, joka on tällä hetkellä valloillaan. Sillä Jeesus on Herra. Me ollaan pimeässä ajassa. Ja ne, mitä ollaan nähty, kaikki nämä Päivi Räsäs-tapaukset ja muut, ne on vaan pieniä esimerkkejä siitä, missä tilassa me ollaan. Herra laittoi mut keväällä, mä lyhyesti tuon tämän esiin, voit YouTubesta katsoa pitempään, mä en tässä ehdi sitä paljon tuomaan esiin. Keväällä sain näyn, vaimon kanssa saatiin toisistamme tietämättä samanlainen näky. Jumala puhui mulle paljon unien näkyjen kautta. Ja se näkyy toteutuu silmemme edessä tällä hetkellä. Mä julistin ensimmäisen kerran siitä keväällä, olikohan viikko vai kaksi viikkoa ennen eduskuntavaaleja. Miksi eduskuntavaalit liittyy tähän? Koska Herra liitti eduskuntavaalit siihen, mitä hän näytti. Suomen yllä oli pimeys. Niin kuin olisi valot otettu pois Suomen päältä. Ihan totaalinen pimeys. Mutta ensinnäkin me eletään just nyt siinä hetkessä. Se pimeys, joka oli valloillaan keväällä,
Se ei ole mitään verrattuna siihen, missä me ollaan nyt. Kaikki tapahtuu ensin hengen maailmassa, sitten vasta näkyvässä maailmassa. Se, mitä me nähdään nyt, se on paljon pitemmällä hengen maailmoissa. Mutta sieltä takaa, pimeyden takaa, nousi vanhurskauden aurinko. Vanhurskauden aurinko, joka kuvastaa Jeesuksen Kristuksen herrautta, kuninkuutta, kaikki valtiutta, kirkkautta ja voimaa. Ja Jeesus kirkastaa sillä valollaan meidät, sinut ja minut, jotka olemme Jeesuksen omia. Se vanhurskauden auringon nousu tarkoittaa hyvää ystävää herätystä. Kun vanhurskauden aurinko nousee, ihmisten ajatukset, asenne maailma alkaa muuttumaan. Ihmisten sydämet alkaa kääntymään Herran puoleen. Ja tiedätkö, vilja on kypsää leikattavaksi. Ihmiset on kypsänä siihen hulluuteen, mikä on tällä hetkellä valloillaan. Monet etsivät Jumalaa, valtavan monet etsivät sitä vääristä paikoista. Sinun ja minun on pidettävä ääntämme esillä. Ja Herra nosti, samalla kun vanhurskauden aurinko nousi, Herra puhui jylinän lailla mun sisälleni sanat, jotka löytyy Jesaja 61 ja 2. Ja mä koin, että mestari puhui ne seurakunnalleen, sinulle ja minulle. Seurakunta, nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee. Ja Herran kunnia koittaa sinun ylitsesi. Sillä katso, pimeys peittää maan, niin kuin sinä näyssä, ja synkeys kansat, mutta sinun ylitsesi koittaa Herra. Ja sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Hallelujaa! Meillä on prosesseja käynnissä, vaarallisia prosesseja. Me eletään Suomen ja seurakunnan historiassa hyvin vakavia ja tärkeitä aikoja tällä hetkellä. Meillä on prosesseja käynnissä Suomessa, josta me nähdään fyysisesti muun muassa tämä Päivi Räsäsen juttu. Meillä on Suomessa, muuallakin Euroopassa käynnissä muun muassa kristillisten arvojen alasajamisen prosessi. Raamatullisten arvojen alasajamisen prosessi. On tahoja, jotka pyrkii hävittämään kristityt ja kristinuskon. Mutta mä nauran niille yrityksille, sillä me ollaan voittajan puolella. Jeesus Kristus on voittanut kaikki saatanan vallat Golgatan ristillä. Hän on pyhällä verellään meidät sovittanut. Toinen prosessi, tähän liittyy paljon asioita, mä tuon hirveän lyhyesti nämä esiin. Toinen prosessi, joka liittyy tähän, on sensuurin, itse sensuurin prosessi. Maailman vaikutus, painostus on niin kova. Vihollisen painostus on kova niin, että kun me tuodaan uskoamme esiin, meitä aletaan lyttämään ja lättämään, painaa alas, tehdään hulluiksi, suvaitsemattomiksi, ties miksi. Ja monet ovat vaienneet. Monet ovat hiljenneet ja vaienneet. Mutta rukouksessa, kun mä saan saarnan aiheet aina, tää on niin palavana mun sydämessä. Se on niin kuin poltin raudan lailla, ne saarnan aiheet laitetaan mun sydämeen. Niin on tämäkin. Herra sanoo seurakunnalleen sanat, jotka mä rukouksessa sain. Ensin mä sain muutaman ydinjakeen. Ensimmäinen ydinjae on apostolien teot 18 ja 9. Herra sanoo nämä sinulle ja minulle. Siellä kotikatsomoissa, mistä kamerasta kuvataan. Koko Jeesuksen Kristuksen seurakunnalle. Ja Herra sanoi yöllä näyssä Paavalille, Jeesus sanoi tämän seurakunnalleen, älä pelkää, vaan puhu, äläkä vaikene. Meidän ei ole seurakuntana aika nyt mennä olla penseydessä. Meidän ei ole aika seurakuntana vajota hiljaisuuteen, vajota itsesensuuriin, vaan nyt meidän uskoamme koetellaan. Ja Jeesus sanoo, hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Mitä hän odottaa? Sitä, että me turvaamme häneen. Me rukoilemme. Nyt on aika hyvä ystävä laittaa rukousalttarit kuntoon. Henkilökohtaisessa elämässä ja seurakunnan elämässä. Jeesus sanoo, älä pelkää sitä, mikä on valloillaan. Vaan puhu, äläkä vaikene. Meidän ei tule vajota itse sensuuriin. Et ei ole aikaa olla penseydessä, vaan tulee nousta sieltä ylös
Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nyt ei ole seurakunta aikaa olla apatiassa, vaan nyt on noustava sieltä ylös Jeesuksen Kristuksen nimessä. Pidettävä Kristuksen voiton lippu korkealla. Sillä sitä hän odottaa, että me seisomme lujana Kristuskalliolla. Hyvä ystävä, vaikka tämä maailma murenee, vaikka talous murenisi, on yksi, joka ei koskaan murene. Se on Kristuskallio, joka kestää aina ja ikuisesti. Älä pelkää, vaan puhu, äläkä vaikene. Toinen jae, jonka pyhänkin liitti tähän. Tämän äskeisen jakeen jälkeen pyhänkin antoi jakeen, joka löytyy apostolien teot 14. Apostolien teot 14 ja 3. Niin he oleskelivat siellä kauan aikaa ja puhuivat rohkeasti, luottaen Herraan. Tässä ensinnäkin pyhänkin pysäytti. Hän odottaa sitä, että seurakunta luottaa Herraan ja me puhumme rohkeasti. Meidän tulee pitää Jeesuksen Kristuksen nimeä esillä, Jumalan sana esillä. Meidän tulee, hyvä ystävä, tukea toinen toistamme seurakunnan keskellä. Kannustaa, rohkaista, tukea toinen toistamme. Olla rohkeita Herrassa. Nyt meitä ja meidän rohkeuttamme Kristuksessa tarvitaan. Ja kun me otamme uskon askeleita, niin Jumala on aina niissä mukana. Hän antaa meille voiman ja voiton. Puhuivat rohkeasti luottaen Herraan, joka armonsa sanan todistukseksi antoi tapahtua tunnustekoja ja ihmeitä heidän kättensä kautta. Mitä pyhänkin tässä lupasi? Kun me puhumme rohkeasti, pidämme Jeesuksen Kristuksen nimeä esillä. Herra lupasi, että hän antaa voimansa langeta. Kun se herätys tulee, voimansa langeta, niin että Suomessa nähdään niin paljon ihmeitä ja merkkejä, ettei kenenkään tarvi haikailla sinne Ylivainion perään. Me tullaan näkemään alkuperäisiä ihmeitä ja merkkejä. Ja samassa määrin kuin Jumalan sanassa. Mutta hyvä ystävä, kun me haluamme nähdä alkuperäisiä ihmeitä, meidän on julistettava alkuperäistä Jumalan sanaa, niin kuin se on kirjoitettu. Meidän on julistettava alkuperäistä ristin ja veren evankeliumia, niin kuin se on kirjoitettu. Sillä evankeliumissa on edelleen voima. Ja hyvä ystävä, yksikään tippa Jeesuksen verestä ei ole menettänyt voimaansa. Yksi tippa ja saatanan kahleet katkeavat. Meillä on se voima, meillä on se auktoriteetti. Me ei olla mikään seurakunta, jolle voidaan sanoa noin vaan, että no niin, menkääpä sinne nurkkaan ja menkääpä sinne kaappeihin. Olkaa hiljaa, vaietkaa. Ei. Keitä me ollaan Kristuksessa? Mennäänpä tuonne ensimmäisen Pietarin kirjeeseen ja toiseen lukuun. Mä koen, että Herra haluaa muistuttaa meitä, keitä me ollaan hänessä. Me ei olla mikään luuseri porukka seurakuntana. Jolle voi sanoa mitä tahansa. Keitä me ollaan? Mutta te, sinä ja minä, te olette valittu suku. Kuninkaallinen papisto. Me ollaan kuninkaallista pappeja Kristuksessa. Meillä on mitään luuseriporukkaa, vaan meillä on auktoriteettiasema. Meillä on arvoasema Kristuksessa. Meidän sanoilla ja meidän teoilla on voimaa ja vaikutusvaltaa. Vihollinen on saanut monet painettua alas, mutta seurakunnan on noustava, on aika nousta nyt ylös. Sillä Suomen aika on nyt. Niin kuin profetaalisesti tuossa äskeisessä laulussa Finlandia-hymnissä laulettiin. Suomen aika on nyt. Herralla on suuria suunnitelmia Suomen varalle. Läpimurto ihan oven takana, herätyksen läpimurto. Mutta meidän tulee nousta ylös. Me ollaan kuninkaallinen papisto. Mä oon kuullut paljon sitä surkeuden evankeliumia, josta sanotaan, että ei meistä ole mihinkään ja ei me pystytä mihinkään ja me ollaan niin kauheita.
silloin ei ole vielä löydetty identiteettiä ja asemaa Kristuksessa. Sillä ei meidän identiteetti ole se, ketä meillä on lihassa. Lihassa me ollaan vajavaisia ja heikkoja. Mutta meidän identiteettimme on se, keitä me ollaan Jeesuksessa, Kristuksessa. Raamattu ei sano, että en minä voi mitään Jeesuksen kanssa. En minä voi Herran kanssa yhtään mitään. Ja oi Jumalan kanssakin, oi, ei me ole niin surkeita. Ja minun sanani, Raamattuni sanoo, kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Se on meidän asemamme Kristuksessa. Jos seurakunta oikeasti löytää tämän aseman, keitä me ollaan Herrassa, niin seurakunnat Suomessa olisi täysin toisen näköisiä, mitä ne on nyt. Meillä on auktoriteetti, meillä on sananvaltaa, meillä on vaikutusvaltaa, meillä on voimaa, mutta sitä pitää käyttää. Se on niin kuin paimenen sauva, vertauskuvallisesti. Meidän täytyy ottaa se paimenen sauva ja käyttää sitä. Muuten se auktoriteetti ei ole käytössä. Nyt seurakunta on aika nousta ylös sieltä penseydestä. Aika nousta ylös rukoilemattomuudesta. On aika nousta ylös apatiasta, lamaannuksesta. Ja kiinnittää katseemme Herraamme, meidän uskomme alkajana täyttäjää, meidän voiman lähteeseemme, Jeesukseen Kristukseen. Sillä hän haluaa sytyttää meidät palaamaan Pyhän Hengen tulta. Te, jotka ennen ette olleet kansa, mutta nyt olette Jumalan kansa. Tähänkin mä koen, että Herra haluaa muistuttaa meitä, että me ei olla ensisijaisesti suomalaisia tai ruotsalaisia tai kongolaisia tai mistä oletkaan. Me ollaan ensisijaisesti, me ollaan Jumalan valtakunnan kansalaisia. Me ollaan rakastettuja, hyväksyttyjä, Jumalalle arvokkaita ja tärkeitä lapsia, joilla on arvoasema Kristuksessa. Vasta sen jälkeen me ollaan niitä suomalaisia, tai ruotsalaisia, tai kongolaisia. Seurakunnille tärkeitä asioita, mitä mä oon saanut. Kunnioittakaa kaikkia, kuinka vaikea toteuttaa, kuinka tärkeää ja kuinka hukasta tämä asia on tänä päivänä. Nähdään paljon riitaa seurakunnan keskellä. Mutta Herra sanoo, kunnioittakaa kaikkia. Meidän tulee nöyrtyä Jumalan edessä myös kaikesta sitä ylpeydestä. Kaikesta siitä, mistä tökitään toinen toisia uskovia. Kunnioittakaa kaikkia, rakastakaa veljiä. Tarkoittaa tietenkin myös siskoja. Kunnioittakaa kaikkia, rakastakaa veljiä, peljätkää Jumalaa. Jumalan pelko on viisauden alku. Jumalan pelko on suurta kunnioitusta Pyhä Kaikkivaltiasta Jumalaa kohtaan. Mennään sitten ensimmäisen Pietarin 3 lukuun. Olkaa kaikki yksimielisiä, hellä-sydämisiä veljiä kohtaan rakkaita, armahtavaisia nöyriä. Älkää kostako pahaa pahalla, älkää herjasta herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa, sillä siihen, eli siunaamaan te olette kutsututkin. Tänä päivänä paljon seurakunnan keskellä riitaa. Herra ei voi vuodattaa herätyksen sateita riitelevän seurakunnan keskelle. Miten se riitely kirkastaa Jeesusta? Ei mitenkään. Jumalan sana sanoo, keskinäistä rakkaudesta heidät tunnistetaan Jeesuksen opetuslapsiksi. Yhteydessä on voima. Yksi ajaa pakoon 1000, 20 000. Se on Jumalan matematiikkaa. Kahden voima suhteessa yhteen on 10-kertainen, ei 2-kertainen. Se tarkoittaa, se nähdään tänä päivänä. Vihollinen hajottaa seurakuntia, rukousyhteyksiä, tuo riitaa seurakunnan keskelle, koska silloin seurakunta on voimaton. Yhteydessä on meidän voima. Meidän tulee alkaa tukemaan seurakuntaa, koko Kristuksen ruumis, tukemaan, kannustamaan, rohkaisemaan toinen toistamme. Kun maailmassa tulee romahduksia, ihmiset etsii seurakuntaa. Mitä jos ne näkee riitelevän seurakunnan, ne juoksee pakoon. Meidän on aika yhdistyä. Vaikka toiset ajattelee eri tavalla ja kuin meidän ryhmä tai on vähän eri painotuksia joissakin asioissa, niin mitä sitten? Jos ydinasiat kunnossa ja ne on Jeesuksen Kristuksen omia, meidän tulee siunata heitä, tukea, rohkaista, kannustaa. Rohkaisussa on valtava voima. Nyt tänä hetkenä
Tän tärkeässä paikassa, missä olemme Suomessa, seurakunnan on aika alkaa siunaamaan toinen toistaan. Siunaus on suurempi kuin kirous, niin kuin Jumala sanoo sanansa kautta. Meidän tulee alkaa siunaamaan toinen toisiamme. Mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Meidän tulee kylvää siunauksen siemeniä kodeissa, työpaikoilla, ostoskeskuksessa, missä minäkin liikun. Mä siunaan aina ihmisiä. Mä siunaan, mä rukoilen lyhyesti, mä siunaan ihmisiä siellä, täällä ja tuolla. Mä kylvän siunauksen siemeniä. Mä tiedän, että se tuottaa hedelmää iankaikkisiin aittoihin. Kun me opin seurakunnasta siunaamaan toinen toisiamme, niin seurakunnan ilme muuttuu totaalisesti. Silloin on vaikea sun riidellä semmoisten ihmisten kanssa, joita sä siunaat. Siunatkaa, että siunauksen perisitte, sanoo Jumalan sana. Mennäänpä sitten tuonne neljänteen Mooseksen kirjaan. Lukuun 13 ja sieltä ensin pari jaetta. Neljäs Mooses 13 ja 2. Ja Herra puhui Moosekselle, sanoen. Israelin kansa sai Mooseksen kautta sanan Jumalalta. Lähetä miehiä vakoilemaan Kanaanin maata, jonka minä annan israelilaisille. Sana Herralta ja lupaus Herralta. Jumala sanoo, minä annan Kanaanin maan israelilaisille. Me tiedämme tämän tutun tapahtuman Raamatusta. Mooses lähetti 12 vakoilijaa, josta 10 palasi napisevana takaisin. He tulivat 40 päivän kuluttua ja he kertoivat hänelle, eli Moosekselle sanoen, me menimme siihen maahan, jonne meidät lähetit. Ja se tosiaankin vuotaa maitoa ja mettä. Ja tällaisia ovat sen hedelmät. Tämä on tärkeitä, tärkeitä asioita. Heillä oli sana Jumalalta, lupaus Jumalalta, että he saavat voiton, he saavat läpimurron. He saavat maistaa sen voiton hedelmää, sen läpimurron hedelmää. Siitä huolimatta, kun he tulivat takaisin, niin napina ja epäusko oli sydämessä. Mutta kansa, joka siinä maassa asuu, on voimallista ja kaupungit ovat lujasti varustettuja. Jakeesta 31. Ja Kaaleb koitti tyynnyttää kansaa napisemasta Moosesta vastaan ja sanoi, yksi ydinjae tähän, menkäämme sittenkin sinne ja ottakaamme se haltuumme, sillä varmasti me voitamme. Vihollinen on vallannut alueita Suomesta. Me nähdään se monien seurakuntien tilasta, me nähdään siitä, minkälaisia päätöksiä päättäjät tekee, me nähdään se koko yhteiskunnan tilasta. Seurakunnan on aika pitää Kristuksen lippua korkealla, pitää ääntämme esillä ja kuuluvilla, seisoa lujana Kristuksessa ja me tulemme valtaamaan alueet takaisin, ne alueet ja kaupungit takaisin Jeesukselle, jotka saatana on ryövännyt. Me tulemme valtaamaan myös Suomen takaisin kuuluvaksi Jeesukselle, Kristukselle, jonka saatana on vallannut. Mutta se mitä Herra odottaa on se, että sinä ja minä Kristuksen sotilaina me nousemme ja kuljemme uskossa lipun, Kristuslippu korkealla. Makso mitä makso. Mitä sitten vaikka tuuli käy vastaan. Meillä on voittaja. Meillä on voittaja. Mä en pidä henkeäni minkään arvoisena, niin kuin Paavali sanoo. Kunhan vain täytän juoksuni. Meitä tarvitaan. Herra haluaa tehdä meistä Joosuita ja Kaalepeita. Tämä on yksi asia, mistä Herra puhuu. Ja hän puhui myös, mä tulen kohta siihen läpi murtoon. Mistä Herra puhui? Täällä sanotaan luvussa 14 ja kesä 24. Mutta koska minun palvelijassani Kaalepissa on toinen henki. Kaalepissa ja Joosuassa oli uskon henki. Uskon henki. Ja se mitä Pyhä Henki puhui tässä. Tällä hetkellä seurakunnan keskellä nämä Kaalepit ja Joosuat ovat valitettavasti vähemmistössä. Ihanniko oli täällä Israelin kansan keskellä. Mutta on Jeesus Kristus, meidän mestarimme, haluaa sytyttää, haluaa varustaa mahdollisimman monia meistä olemaan niitä Joosuoita ja Kaalepeita, jotka loistaa Pyhän Hengen tulta niin, että niistä Joosuista ja Kaalepeista, uskon henkisistä, tulee enemmistö seurakunnan keskellä. Kaaleb koitti tyynnyttää kansaa napisemasta Moosesta vastaan ja sanoi, menkäämme sittenkin.
Ja ottakaamme sitä haltuun, me sillä varmasti voitamme. Nyt on seurakunnan aika mennä eteenpäin. Nyt on aika nousta ylös penseydestä. Nyt ei ole aika vajota itse sensuuriin, vaan pitää ääntämme kuuluvilla. Pitää Jeesuksen Kristuksen nimeä kuuluvilla. Pitää Jumalan sana esillä. Nyt teillä on aika seisoa kaksilla rattailla. Toinen jalka maailmassa, toinen seurakunnassa. Nyt on koko sydämisen antautumisen aika. Että annamme kaikkemme Herran alttarille ja sanomme, rakas Jeesus mestari, tässä olen. Lähetä minut minne ikinä sinä tahdot. Herra arvostaa sitä ja hän lähettää. Seurakunnan pastorit, sanajulistajat, vanhimistoveljet, monet, jotka on Herran työssä, ovat olleet uupuneita viime vuosina. Vihollisen vyöry on ollut kovaa. Ja se on yhä tiiviimmäksi, vahvemmaksi käynyt. Mutta se, mitä Pyhä Henki puhuu myös näiden kautta ja liitti tähän, näihin puheisiin, tuohon Kaalepin ja Joosuan henkeen, Herra puhui eilen. Tiedättekö, kuka tietää, että Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella? Jumala puhui mulle eilen Suomen jalkapalloottelun kautta. Kymmeniä vuosia, tai itse asiassa Herra puhui jo tästä keskiviikkona, ennen kuin mitään läpimurto oli edes tullut. Mutta mä tiesin silloin, että se läpimurto tulee, koska Herra sitä puhuu. Herra sanoi näin, että se läpimurto, jonka Suomen jalkapallomaajoukkue sai, he ovat kymmeniä vuosia yrittäneet päästä arvokisoihin, Euroopan mestaruuskisoihin, maailmanmestaruuskisoihin, koskaan pääsemättä. Kymmeniä vuosia jatkuvia pettymyksiä. Eilen tuli läpimurto. Lopullinen läpimurto. Ja mitä Herra puhui jo muutama päivää ennen tätä, kun hän sanoi, että se läpimurto tulee. Jeesus sanoi, jos me olemme seurakuntana hereillä, jos me nostamme äänemme kuuluviin, puhumme rohkeasti, julistamme Jumalan sanaa pelottomasti ja niin kuin se on kirjoitettu, me pidämme Jeesuksen Kristuksen nimeä esillä ja Jeesus Kristus kaiken keskiössä ja julistamme ristin ja veren evankeliumia niin kuin se on kirjoitettu, niin läpimurto tulee. Herätyksen läpimurto tulee. Hän antaa meille voiton niistä vihollisen valloista, niistä irstauden hengistä, valheen hengistä. Ja se herätyksen lopullinen läpimurto tulee. Sillä hyvä ystävä, herätyksen läpimurto, se on ovella. Kaikki on valmiina. Taivaassa kaikki on valmiina. Se, mikä on pidättänyt, on seurakunta. Meidän tulee polvistua siskoina ja veljinä, etsiä Herran kasvoja, pitää Jeesuksen Kristuksen nimeä esillä, turvata Herraan, luottaa häneen, astua uskosta eteenpäin, niin kuin Joosua ja Kaalep, ja hän tuo meille voiton. Pitkä matka on kuljettu erämaassa, monet ovat uupuneet, monet ovat väsyneet, ovat turhautuneet, ovat antamassa periksi, mutta se mitä Herra myös näytti, kun synnytys lähestyy, kivut ja poltot lisääntyvät. Me ollaan niissä kivuissa ja poltoissa nyt. Nyt ei ole aika antaa periksi. Nyt ei ole aika antaa periksi. Nyt on aika seisoa lujana Kristuksessa. Sillä läpimurto on ovella. Mutta se, kuinka kauan siihen menee, se on kiinni sinusta ja minusta. Kristuksen sotilaista. Ja Herra haluaa valmistaa. Hän haluaa sytyttää meidät palamaan Pyhän Hengen tulta niin, että se näkyy, se kuuluu, se tuntuu. Kun Pyhä Henki tuli palaa, se todella näkyy, se tuntuu, se kuuluu. Herra haluaa valmistaa ja varustaa, että meistä mahdollisimman moni on niitä Joosuita ja Kaalepeita tämän kansan keskellä. Kansa napisi, mutta Joosua, Nuunin poika ja Kaalep, Jefunen poika, jotka olivat olleet maata vakoilemassa, repäisivät vaatteensa ja puhuivat kaikille israelilaisten seurakunnalle näin. Maa, jota kävimme vakoilemassa, on yleen ihana maa. Jos Herra on meille suosiollinen, niin hän vie meidät siihen maahan ja antaa sen meille, maan, joka vuotaa maitoa ja mettä. Älkää vain kapinoiko Herraa vastaan, älkääkä peljätkö sen maan kansaa, sillä heitä ei ole
meille kuin suupalaksi. Näin puhuu usko ja uskon henki. Usko ei katso ihmiseen, omaan lihaan, omaan mahdollisuuksiin, vaan katsoo kaikkivaltiaisen Jumalaan. Hänen voimaansa, hänen mahdollisuuksiinsa ja sen, mihin meidän mahdollisuudet päättyy, siinä vasta Jumalan mahdollisuudet alkaa. Nyt seurakunnan on aika nousta ylös. Meidän tulee olla niitä Joosuita ja Kaalepeita. Jeesus haluaa valmistaa ja varustaa meidät. Hän haluaa sytyttää meidät palaamaan Pyhän Hengen tulta. Nyt seurakunta ei ole aika hiljetä. Nyt on noustava ylös. Me eletään pimeää aikaa nyt, mutta vanhurskauden aurinko, se on nousemassa. Ja meidän pitää kiinnittää katseemme Jeesuksen Kristukseen, joka on kaiken elämän antaja, kaiken voiman antaja. Meidän tulee tukea seurakunta toinen toisiamme, rohkaista. Rohkaisussa on valtava, valtava voima. Jokainen meistä tietää, joka on saanut rohkaisua. Se jaksaa, se kantaa. Meidän tulee seisoa toinen toistemme tukena, niin kuin roomalaissoturit. Kristuksen lippu korkealla ja esillä. Ja pitää äänemme kuuluvilla. Tukea niitä uskovia, jotka julkisuudessakin joutuvat vainottaviksi. Jos sä näet, että somessa haukutaan jotain uskovaa, vaikka sä tämän haukutun uskovan kanssa olisi samaa mieltä, niin puolusta häntä. Tue häntä. Meidän on löydettävä toinen toisemme. Opittava siunaamaan. Ja nyt on aika rukoilla. Laittaa ne rukousalttarit kuntoon seurakunnan keskellä. Me elämme tärkeää, vakavaa aikaa Suomen ja seurakunnan historiassa. Tämä, mitä mä oon julistanut, on sitä, miten Jeesus haluaa valmistaa ja varustaa seurakuntaansa juuri tällä hetkellä. Juuri näitä päiviä varten ja myös tulevia päiviä varten. Sillä kun ihmisten elämät sortuvat maailman myllerryksissä, mihin ne katsoo? Seurakuntaan. Meidän tulee olla niitä vahvoja taloja, vahvoja rakennuksia Kristuksessa, jotka kestää. Niitä meidän perustuksemme on Kristus kalliossa. Vaikka tuuli tuivertaa, myrsky ujeltaa, me seisotaan lujana pystyssä Jeesuksessa Kristuksessa. Ja kun ihmisten elämä sortuu, ne tulee meidän luo kysymään, mikä teillä on. Miksi te pysytte pystyssä? Me loistamme valoa. Meidän talomme on oltava isoja, että sinne mahtuu paljon, paljon, paljon niitä ihmisiä, joiden elämä sortuu. Että me voimme ottaa ne vastaan ja juurruttaa heitä Kristuskalliolle. Ohjata heidät ensin Jeesuksen ristin luo. Seurakunnan on aika nousta ylös. Nyt ei ole aika olla hiljaa. Tämä on ehkä ydinasia siitä, mitä mun tarvii julistaa. Jeesus haluaa sytyttää meidät palamaan Pyhän Hengen tulta. Hän haluaa tehdä meistä niistä Joosuoita ja Kaalepeita tämän maan keskelle. Herätys ja herätyksen läpimurto, hyvä ystävä, on lähellä. Nyt ei ole aika, mä sanon uudestaan, koska nämä on niin tärkeitä. Nyt ei ole aika antaa periksi, vaikka sä koet turhautumista, vaikka oot väsynyt. Nyt on aika kiinnittää katseemme Kristukseen. Laittaa rukousalttari kuntoon. Yhdessä toinen toistamme tukien mennä eteenpäin. Ottaa uskon askelia niin kuin Jarno ja Elävät Virrat -seurakunta, joka järjestää näitä konferensseja. Ne on erittäin tärkeitä konferensseja, ne on uskon askeleita. Ja vaikka esimerkiksi niin kuin Seinäjoen helluntaiseurakunta, terveisiä vaan Seinäjoelle. Seinäjoki on yksi sellaisista kaupungeista, että kun mä oon mennyt Seinäjoelle, mä tunnen heti, että siellä on taivaat auki. Ja Pyhä Henki on näyttänyt, kertonut selvästi, että Seinäjoen helluntaiseurakunnan rukousten ja toiminnan ansiosta siellä on taivaat auki. Terveisiä vaan. Kun herätys tulee, Seinäjoen helluntaiseurakunta, teitä tarvitaan kipeästi.
Loimaan elävät virrat, seurakuntaa tarvitaan kipeästi. TV7 tarvitaan kipeästi. Meitä monia tarvitaan kipeästi. Nyt on läpimurron aika, mutta me tarvitaan niitä Joosuita ja Kaalepeita nousemaan, jotka vie meidän kansamme läpimurtoon, niin että monet muut voi seurata. Meidän on pidettävä Kristuksen lippu korkealla ja astuttava uskossa eteenpäin. Pidettävä äänemme kuuluvilla, tukemalla toinen toistamme. Suomen aika on nyt. Nyt ei vaieta. Tehdään semmoinen diili. Käsipäivää diili. Nyt ei vaieta. Nyt pidetään Jeesuksen nimeä ylhäällä. Pidetään Jumalan sanaa esillä. Annetaan Jumalan rakkauden ja voiman täyttää meidät, että me olemme Kristuksen valona ja suolana tässä pimeydessä. Ja me valtaamme Jeesukselle Kristukselle takaisin tämän maan. Aamen. Nyt on varmaan se, mitä on sydämelläni. Monta muutakin asiaa, mutta en ehdi tässä enempää. Polvistutaan vielä. Pyhän kaikki valtiaan Jumalan edessä. Ja rukoillaan se herätys läpi. Polvistumme. Pyhä kaikki valtias Israelin Jumala. Polvistumme jälleen sinun edessäsi, koko seurakuntana, koko kansakuntana, Jeesuksen Kristuksen Nasaretilaisen nimessä. Kiitos Herra niistä herätyksen lupauksista. Me rukoilemme, me kutsumme tällä hetkellä ne valmiit viljat, me kutsumme ne sisään Jumalan valtakuntaan, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä julistan Herra, kiitos Herra, että sä valmistat, että varustat työmiehiä elon pelloille. Me julistetaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kaikki saatanan kahleet murtuu. Se irstauden henkivalta ja valheen henkivalta murtuu tässä maassa. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me kutsumme herätyksen hengen sateet taivaasta alas. Me kutsumme ne pyhä isä, iänkaikkinen isä, oi rakas isä. Me kutsumme ne pyhä isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Nuo hengen sateet, me kutsumme ne alas taivaasta. Me kutsumme ne alas taivaasta Jeesuksen nimessä. Se, mikä pidättää, niin kiitos Herrat, sä valmistat. Ja se, mitä vihollinen yrittää viedä, niin vihollisen kahleet, saatana kahleet, murtukoot Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me julistamme herätyksen läpimurtoa. Herätyksen läpimurtoa tähän maahan. Herätyksen läpimurtoa. Herätyksen läpimurtoa. Herätyksen läpimurtoa Jeesuksen nimessä. Herätyksen läpimurtoa Jeesuksen nimessä. Kiitos Herra, että sä lähetät työmiehiä tonne laajoille isolle viljapelloille, jotka sä näytät. Kiitos Herra noista valmiista viljasta, joka on täysin poimittavaa. Mä kutsun ja me kutsutaan ne tosiaan, koko kaikki tuo sielujen sato, me kutsutaan ne sisään Jumalan valtakuntaa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Me kutsutaan, että seurakunnat Suomesta täyttyy, virvoittuu, uudistuu, puhdistuu, vahvistuu, voimistuu. Jeesus Kristus sinussa, sun veressäsi ja Pyhän Hengen tulen voimassa. Kiitos Pyhä kaikki valtias Jumala, iankaikkinen Isä. Kiitos Herra tästä päivästä, tästä hetkestä. Kiitos Herra, että siunaamalla siunaat jokaista täällä olevaa. Rakkaudellasi ja voimallasi. Mä julistan kaikki valtias Jumalan siunausta. Jeesuksen Kristuksen veren suojaa jokaiselle täällä olevalle ja kotikatsomoissa. Mä julistan Jeesuksen veren suojaa kaikki valtian Jumalan kaiken kattavaa siunasta sinun yllesi. Ole siunattu tullessasi, ole siunattu lähtiessäsi, ole siunattu missä ikinä oletkaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja muista, nyt on aika pitää mestarin Jeesuksen lippu korkealla. Nyt on aika seurakunnan nousta ylös. Suomen aika on nyt. Aamen. Aamen. Halleluja. Väkevää, veljeni. Eikö ollutkin? Amen. Ylistys Herralle. Kerta kaikkiaan ravistelevaa sanaa ja
kuitenkin niin totta ja niin ruokkivaa ja innostavaa. Sitä me tarvitaan tässä maassa. Penseyden aika on ohi. On aika tarttua härkää sarvista ja pistää se nippuun. Amen. Halleluja. Me ollaan kohta siirtymässä tässä tilaisuudessa semmoiseen lisääntyvään rukoukseen, voisiko sanoa. Me ollaan jo rukouksen virrassa, mutta me tullaan menemään sinne yhä pitemmälle ja pitemmälle. Mutta ennen sitä, kun me siirrytään siihen vaiheeseen, mä haluan antaa mahdollisuuden kylvää tähän tapahtumaan ja tämän tapahtuman järjestämiseen. Mutta vielä enemmän kuin se, että mä haluan, että tämän tapahtuman kulut tulisi katettua, niin mä haluaisin, että sinä saisit omassa elämässä taloudellisen läpimurron. Onko täällä ihmisiä, jotka tarvitsee taloudellisen läpimurron omassa elämässä? On joitakin. Hyvä. Mahtavaa. Ja vaikka sinulla olisi semmoinen taloudellinen hyvinvointi tällä hetkellä, että et oikein mitään tarvitsisi, niin Raamattu sanoo, että ei ole ahnetta sinällään pyytää lisää. Täällä toisessa korintolaiskirjassa luvussa 9 sanotaan näin, että Jumala on voimallinen antamaan teille runsain määrin armoa niin, että teillä on aina riittävästi kaikkea, voidaksenne tehdä runsaasti kaikkea hyvää. Eli me ei olla keräämässä itteemme varten niitä varoja, mitä elämässä itse kukin henkilökohtaisesti tarvitsee. Vaikka sulle olisi siunattu runsaasti jo tähän mennessä, niin se tarkoitus on, että sinä voit tehdä runsaasti kaikkea hyvää. Ja sillä tavalla tehdä Jumalan valtakunnan työtä, palvella Kristuksen ruumiista. Ja tänään mä haluan tässä iltapäivän tilaisuudessa haastaa meitä kaikkia kylvämään sellainen lahja Jumalalle, että se tuottaa runsaasti hyvää hänen valtakuntaansa, sinun kauttasi. Tiedätkö, Jumala käyttää sinua tuomaan taloudellisia läpimurtoja myös muille. Jos sinä tänään tarvitset henkilökohtaisen läpimurron, niin kylvä siihen. Ja sen jälkeen, kun sinä saat niittää sitä hyvää, mitä Jumala sanassaan on sinulle luvannut, niin sen jälkeen opeta se periaate myös muille ja jaa sitä hyvää muille niin, että he saavat myös taloudellisen läpimurron. Nimittäin yksi asia, minkä mä oon huomannut Kristuksen ruumiissa täällä Suomessa, niin meillä on köyhyysteologia niin vahva, että seurakunnat kärsii sen takia. Monet seurakunnat kärsii taloudellista puutteesta, taloudellista vaikeuksista. Pastorit joutuu miettimään, että millä he elää enemmän kuin että he miettisivät, että miten he rakentaa seurakuntaa. Ja se ei ole oikein. Näin ei voi olla. Raamattu sanoo pikemminkin, että huolehtikaa johtajistanne niin, että he eivät tarvitse kantaa murhetta. Ja tämä on sellainen asia, mihin mä haluan johdattaa parannuksen tekoon seurakunnan ja myöskin käytännön tekoon, että nämä asiat vois muuttua. Ja että sinä ja minä, me voitais olla ratkaisuavaimia myös taloudessa. Me voidaan seurakuntana todistaa, että me oltiin tosi hankalassa tilanteessa vuosi sitten. Mutta me tehtiin uskon kylvö. Me julistiin vanhemmistona, me puhuttiin keskenämme siitä, että hei, nyt kukin kylvää sen, minkä kokee Jumalan kasvojen edessä oikeaksi. Ja me tehtiin kylvöjä esimerkillisesti. Me ei puhuttu silloin muulle seurakunnalle yhtään mitään siitä asiasta. Mutta me tehtiin johtajina kylvöt. Ja me tiedettiin se, jokainen teki sitten niin kuin sydämessään halusi. Ja se ei silti riittänyt siihen, mitä me tarvittiin. Mutta Jumala avasi oven, mistä tuli ihan niin kuin yllättäen, meille täysin yllättäen, useamman, voisiko sanoa, mä sanoin, että 2000 euroa ylimääräistä rahaa yhtäkkiä löytyi. Mitä me ei tiedetty, että meidän seurakunnalla oli. Ja se ratkaisi meidän silloiset ongelmat. Ja siitä alkoi meidän seurakunnan talous kääntyä parempaan suuntaan. Ja nyt me ollaan voitu tehdä tätä työtä niin, että me uskalletaan ottaa helpommin riskejä järjestää tällainen tapahtuma. Edelleenkin se on riski järjestää tapahtumia. Mutta nyt me uskalletaan tehdä se paremmin, koska me ollaan nähty, että meidän talous on muuttunut. Me ei eletä, ja minun seurakunnan johtajana ei tarvii tänä päivänä miettiä ainakaan ensi kuukauden palkkaa. Niin mä tiedän, että se ei ole suuri, mutta se on siellä tulossa, se on siellä odottamassa. Ja tiedättekö, miten paljon se antaa mulle voimavaroja järjestää jotakin tällaista, mitä me ollaan nyt täällä tekemässä. Miettikääpä pastoria, joka joutuu viimeiseen viikkoon asti murehtimaan sitä, että onko hänellä edes omaa palkkarahaa, että hän voi elättää perheensä. Se on järkyttävä tilanne, mä voin sanoa, että mä koin sen itse silloin vuodenvaihteessa. Mutta me tehtiin uskon kylvö.
ja muutos alkoi tapahtua. Ei voida sanoa, että me vieläkään missään rahassa kylvetään, eikä se ole tarkoituskaan, mutta me voidaan hyvillä mielillä tehdä tätä työtä ja ottaa yhä suurempia riskejä, kun me kuljetaan Jumalan kanssa, tehdä suurempia tekoja, suurempia asioita. Ja tänäänkin sen takia me ollaan uskallettu järjestää tämä konferenssi ja pyytää TV tänne kuvaamaan tämä ja välittämään se kaikkialle Suomessa, jopa tämän maan rajojen ulkopuolelle, koska meidän usko on lisääntynyt siinä, kun me ollaan nähty, että me ollaan kylvetty Jumalan sanan mukaisesti. Ja me ollaan saatu niittää. Otetaan uusia uskon askeleita. Nyt me ollaan tämän kokoisessa tilassa. Ja kiitos teille kaikille, jotka olette tullut paikalle ja täyttänyt nämä penkit täällä. Ja kiitos jokaiselle TV:n katsojalle, joka on avannut ruudun ja kertonut ehkä naapurillekin, että nyt on muuten Loimaalla hyvä konferenssi menossa. Ja näin meidän usko kasvaa ja lisääntyy. Me saadaan nähdä, että meidän taloudesta Jumala pitää huolen. Jumalan sana sanoo, että se, joka säästää yli varojensa, menettää lopulta kaiken. Mutta se, joka kylvää, hänelle annetaan yhä enemmän ja enemmän lisää. Jos sä käytät vielä hyvin sen, mitä sulle on uskottu, niin Jumala varmasti haluaa vuodattaa taivaan koko siunausten akkunan sun elämään. Ootko tästä samaa mieltä? Halleluja. Onko tämä raamatullista, mitä mä kerron? Halleluja. Mahtavaa olla samaa mieltä. Me voidaan tehdä se kylvä täällä käteisellä, tuolta kohta kiertää tuollaiset ämpärit. Siellä on myöskin tilisiirtolomake, jota voit käyttää. Voit pyytää sen tuosta kokousavustajilta. Voit tehdä myöhemmin sun lahjoituksessa seurakunnan työhön. Ja sitten on myöskin korttipäätet. Ilona vilkuttele korttipäätet. Eli Ilona tulee tuohon sivukäytävälle, siellä voit antaa oman lahjasi. Ja TV-katsojille teillä on kolme tapaa, millä voitte antaa lahjanne. Ensimmäinen tapa on soittaa tuohon noin 12 euron puhelimeen, jonka numero on 0600 101 77. Ja tosiaan noin 12 euroa tuo hinta. Ja toinen numero ja toinen mahdollisuus on siellä tällainen numero kuin 0600 101 70. Ja tuon puhelun hinta on 20 euroa 28 senttiä, vaikka siinä kuvaruudussa on tällä hetkellä vielä virhe. Yritetään korjata se seuraavaan lähetykseen mennessä. Eli 170 loppuinen numero on 20 euro arvoinen. Ja sitten siellä on myöskin tilin kautta mahdollisuus tehdä tuo tukipäätös ja käytä silloin viitettä 1504, niin silloin tämän konferenssin lähetyskuluja ja tuotantokuluja katetaan. Nyt mä haluan pyytää seurakunnan ylös täällä paikalla. Jos sulla on se päätetty lahja kädessäsi, niin ota se siihen käteen ja julistetaan taivaan mielisuosiota siihen sinun kylvöös. Ja kotikatsomossa sä voit tehdä ihan samalla tavalla. Ota se kännykkäs jos teet pankkisiirron, niin ota vaikka se avainlukulista siihen käteen ja nosta se oikein uhrina Jumalan puoleen. Ja nyt me julistetaan ja rukoillaan yhdessä täällä seurakuntana seurakunnalle, Jumalan lapsille, taloudellista läpimurtoa. Että semmoinen köyhyyden ies, vääränlainen köyhyyden ies murtuu tässä maassa. Että me voidaan tehdä runsaasti hyvää Jeesuksen väkevässä nimessä meidän varoilla. Isä, mä kiitän siitä, että sä oot uskonut meille varoja, sä oot uskonut meille talouden, että me voidaan tehdä kaikkinaista hyvää. Herra, mä kiitän siitä, että semmoinen köyhyyden ies, köyhyyden mentaliteetti, vääränlainen taakka, se murtuu Jeesuksen nimessä ja veressä tässä hetkessä. Ja me Jumalan lapsina alamme käyttää talouttamme taivaallisen suosion mukaan, taivaallisen suunnitelman mukaan, niin kuin Herra, sinä oot aivotellut ja sinä olet suunnitellut. Herra, että me rohkeasti kylvämme sinun valtakuntaasi ja näemme, kuinka se tuottaa hyvää satoa ja teemme hyviä tekoja, autamme köyhiä, autamme niitä, joilla on vähän, nostamme heitä, rohkaisemme heitä myös meidän varojemme kautta Jeesuksen nimessä, julistan läpimurtoa talouden osa-alueelle, täällä paikan päällä olijoille ja kotikatsomossa, Jeesuksen väkevässä nimessä ole runsaasti siunattu, kunnia Jumalalle, aamen. Nyt mä pyydän Janinan myöskin tänne ylös, Miisu tulee lyhyesti jakamaan myös tähän pienen sanaan, ja sitten me siirrytään hetkeksi aikaa ylistykseen ja palvontaan, ja sitten meillä on eri tämmöisiä esirukoilija ihmisiä, joita pyydetään tänne lavalle johdattamaan seurakuntaa rukoukseen. Joo, mä halusin sanoa teille vaan, että se asia, mitä me tehtiin, tulisitteko se tytöt takaisin tähän lippujen kanssa?
Me tehtiin tässä tämmöinen profetaalinen ele, ja kun mä näin, että Pyhä Henki rupesi pyytämään mua, että teen tällaisia profetaalisia eleitä, niin mun rukoukseni oli tämä, kiitos Isä Jeesus, että sä vapautat meidät siitä valheesta, että seurakunnan pitäisi olla köyhä. Me ollaan niin totuttu siihen valheeseen, että me ollaan jo mukauduttu siihen. Me ei osata ehkä edes ajatella, että meillä voisi olla varakkaita seurakuntia, jotka voisi tehdä hyvää tässä maassa. Ja me julistettiin näillä meidän lippujen elellä. Me siunattiin tätä seurakuntaa ja muita Suomen seurakuntia. Me vapautettiin rahavaroja rukouksessa ja hengessä. Sheke haue leki kia kole lekia. Et ota sinäkin vastaan. Shokua leki jako se mikä sulle kuuluu. Ja saatana, sä et varasta enää mitään näiltä ihmisiltä. Et meidän katsojilta, et Suomen seurakunnalta. Koshe kewa leki jakole. Ja mä julistan sitä vapautta talouden alueelle jokaiselle. Ja jos sä koet, että tämä koskee sun sydäntä, et sä koet sen Jumalan kosketuksen, niin ota se vastaan. We lehaattekijaa. Ollaan me niitä, jotka muutetaan tätä ajattelutapaa ja seurakuntien taloutta. Koe leki jakole. Annetaan runsaasti. Silloin kun sä runsaasti annat, niin sitä runsaasti saat myös itse. Miten Jumala haluaa sulle antaa, niin se on hänen asiansa. Mä vaan julistan Jumalan oikeutta sun saada sun rahavarat ja sun talouden kuntoon ja sun seurakunnan. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. Joo, otetaan tähän kärkeen. Ranskasta käännetty, ystävä käänsetään.
erityinen rukoukseen Suomen puolesta, mutta mä koen, että mun täytyy Johanna pyytää ensin, niin tuu tänne ylös, niin valot näkyy paremmin. Sinut koroitetaan nyt tänne. Ja sit annan tästä aina kapulan seuraavalle, mutta koin näin, että Pyhä Henki johdatti Johannan tänne paikan päälle, niin pyysin sitten nopeasti tuossa, että voisitko tulla yhden asian jakamaan. Ja tässähän nyt on, niin jaa se meille ensin, koska mä uskon, että tämä on arvokkaan tärkeetä, ennen kuin me käydään tähän kaikkeen muuhun rukoukseen, ja saat johdattaa meidät toki rukoukseen myöskin. Ole hyvä. Mahtavaa. Tervehdys jokaiselle. Ja kiitos Jarno luottamuksesta. Me lähdettiin Sari Kuoka, mun hyvän ystäväni kanssa, extempore ajelulle, ja mä haluan aina olla siellä, missä rukoillaan. Todella siellä, missä rukoillaan. Ja mulle merkkaa tosi paljon, että me ylistetään ja rukoillaan yhdessä. Siksi mä pyysin, että ihana ylistyksen johtaja jää siihen vielä hetkeksi. Mä aloitan näin, mulla on sana, mutta mä aloitan näin, että pienen johdannon. 90-luvun lopussa ulkomailla, Amerikan maalla, yhtäkkiä edes herättäjä kesken konferenssin sanoi, että hänellä on sana Suomelle. Ja se sana kuului näin, että Suomeen Jumala on suunnitellut samankaltaisen heräämisen kuin oli Charles Finnin aikoihin. Kunnia Jumalalle. Eli me tiedetään, me puhutaan valtavasta heräämisestä, oikeudenmukaisuudesta, pyhityksestä, puhtaudesta ja niin edelleen. Amen. Ja me tiedetään myös tällä joukolla, kasvaneella joukolla, että kun Jumala profetoi, niin hän profetoi sen siitä kohdasta, että hän on nähnyt sen jo toteutuvan. Koska me eletään ajassa, Jumala ei. Siis Jumala on katsonut sen sieltä, kun se toteutuu, että se toteutuu. No seuraava, minkä mä haluan poimia tähän, on Charlie Chan, profeetta Yhdysvalloista, joka tammikuussa vuonna 18 profetoi yhtäkkiä extempore erässä konferenssissa Yhdysvalloissa sanan Suomelle. Ja mä uskon, että jokainen meistä tietää, mikä se sana on. Se puhuu valtavasta heräämisestä, dynaamisvoimasta Suomen ylle. Sellaisesta, että joka paikkaan maailmassa Suomessa herää rukoushuoneita, jossa ylistetään ja palvotaan hengessä ja totuudessa. Hän myös profetoi, että Sauli Niinistön toisen valtakauden aikana tämä alkaa tapahtua. Mikäs nyt ollaan menossa? Se on näinä päivinä. Se on näinä hetkinä. Ja mä uskon, että se vuotaa jo. Se vuotaa jo. Koska siellä, missä Pyhä Henki saa olla Pyhä Henki, niin siellä tapahtuu. Siellä on se vapaus, siellä on se voima. No yhden vielä mun hengelliseni isäni Chuck Pierce, Glorious Zion, hän oli silloin käymässä Israelissa. Ja jos joku on kuulusta TV7, se on myös luettu siellä. Hän profetoi Suomelle nyt Watchman anointing. Ja mikä on Watchman anointing? Se on rukoileva, näkevä, erotteleva profetallinen julistaminen. Ja siitä hän profetoi, Suomi tulee tunnetuksi maailmalla. Siitä Suomi tulee tunnetuksi Venäjällä. Siinä Suomi tulee tunnetuksi Euroopassa. Wow! Ja ystävät, mitä me ollaan tekemässä täällä? Just sitä. Just sitä. Profetoidaan, rukoillaan, julistetaan. Mä nyt mä pääsen asiaan. Jumalan kalenterin vuosi 5780 alkoi vähän aikaa sitten. Viimeinen 10 vuotta, sanotaan 10 vuotta tästä aikaisemmin, on ollut näkemisen aikaa. Mä nyt ei selittää, mistä nämä tulee, nämä profetaaliset ilmoitukset. Tulee hebreankielisistä numeroista, hebreankielisistä kuvista, hebreankielisistä sanoista, Jumalan kalenterista. Mutta edellisen 10 vuotta on ollut näkemisen aikaa. Ja mä uskon, että sä oot hereillä, kun sä oot täällä. Niin viimeisen 10 vuoden aikana sun näkeminen on syventynyt. Vai mitä? Onko syventynyt? Onko? Okei. Ja nyt alkaa uusi aikakausi, me eletään muutoksen aikavaiheessa, menossa uuteen aikakauteen. Ja tämä aikakausi on vuosi 5780 ja siitä 10 vuotta eteenpäin. Ja tämä on suun vuosikymmen. Suun vuosikymmen. Ja se, mikä takia mä puhun tästä, on se, että
Nyt me alkaa elää dynamisvoimassa. Ystävät, dynamisvoimassa, niin kuin oli apostolteot 2. Ja me se uskon, mitä tulee tapahtumaan, on suurempi, mitä me nähtiin apostolteot 2. Näin on myös profetoitu. Eli mielikuvitusliikkeelle pyhitetty sellainen, mitä se tarkoittaa. Mitä se oikeasti tarkoittaa. Dynamis. Voima. Voima. Ja nyt profetaaliset julistukset tästä eteenpäin ei ole vain ilmestystiedon kertomista, vaan on ilmestystiedon jakamista voimassa. Amen. Ilmestystiedon puhumista, jakamista voimassa. Ja nyt tämä vuosikymmen tarkoittaa sitä, että Jumala tulee antaa sun suuhun mielettömän voiman. Hän tulee täyttämään sun suun hänen sanoillaan. Ja niin kuin hän sanoi, kun Jumala antaa sanan, niin hän valvoo sen toteuttamista. Amen. Ei minkä tahansa sanan, vaan sen, minkä hän on puhunut. Meillä on paljon sanoja, joita ei mitään, mutta se, minkä hän on puhunut, hän toteuttaa, hän valvoo toteuttaakseen sen. Amen. Eli mitä nyt tapahtuu? Ja nyt ystävät, todella huomionarvoinen hetki. Mitä tässä maassa tapahtuu? Vihapuheita. Oikeudenkäyntejä. Kirjeitä. Kannanottoja. Me ei voida ottaa kantaa, jos meidän oma suu ei puhu elämää. Me ei voida tehdä julistuksia, jos meidän suu ei ole täyttynyt elämällä. Koska meidän kielessä nyt on vallassa elämä ja kuolema. Eli mitä me valitaan? Valitaanko me puhua kuolemaa, silloin me syödään sen hedelmää tässä maassa. Valitaanko me puhua elämää dynamisvoimassa ja syödä sen hedelmää meidän maassa. Koska se tapahtuu, mitä me puhutaan. Ja tämä on nyt tosi tärkeää. Me voidaan antaa huikeita juttuja, mutta mä oon rukoillut sitä kahta asiaa. Ja ensimmäinen on se, että Jumala, anna vartija mun suulle. Että mä en puhu mitään muuta kuin elämää. Että mä en halu kirota ketään, mä en halu puhua kuolema, vaan mä haluan valita puhua elämää. Koska mä tiedän, että nyt siihen tulee yliluollinen dynamisvoima, mitä me puhutaan, niitä sanoja, niitä toivon ja tulevaisuuden sanoja, jotka lähtee Jumalan suusta. Miten me nähdään meidän maa muuttuneena? Että tämä päivä on se kulminaatiohetki, että me valitaan puhua elämää. Valin puhua elämää joka suuntaan. Vaikka mä en ymmärtäisi jotain, vaikka mä en tajuisi, vaikka mä en tykkäisi, mä puhun elämää. Koska mä saan syödä sen hedelmää. Ja mä ymmärrän sen, että kellä on valta ja voima tässä maassa. Kellä on ihan oikea valta. Nimenomaan meillä, Ekklesialla, on se todellinen valta. Ja mitä me tehdään muutos meidän maassa? Me aletaan puhua elämää. Me aletaan puhua elämää, ei sitä kuolemaa, vaan elämää. Sitä, mitä Jumala on tekemässä. Jeesus sanotaan, että jokainen sana, joka lähtee Jumalan suusta, ei tyhjänä palaja. Ja ne tarkoittaa profeetallisia sanoja, ei vaan mitä tahansa Raamatun sanoja, vaan profeetallisia sanoja. Ne tekee sen tehtävän, mitä varten on lähetetty. Eli mitä me nyt puhutaan, mitä me nyt julistetaan, niin se sana lähtee ja se tekee sen tehtävän, mitä varten se on lähetetty. Kysymys ei ole siis minusta, vaan siitä, mitä Jumala sä teet tässä maassa. Mitä sä teet mun kaupungissa, mun perheessä. Terveisiä muuten Helsingistä. Joo, by the way. Eli me eletään todella siinä, että Jumala jakaa voimaa. Voimaa nyt ei vaan täältä, vaan dynamisvoimaa täältä. Ja yksi asia, mikä mä oon toinen avain. Tää on ensimmäinen avain. Toinen avain siihen, mitä tänä aikana Jumala haluaa tehdä Ekklesiassa. On, että me laitetaan ensimmäinen käsky ensimmäiseksi ja suurimmaksi. Eli mitä Jeesus sanoi Matteuksessa ja Markuksessa? Rakasta Herraa, sun Jumalaasi, koko sydämellä, kaikella sielulla, kaikella ymmärryksellä ja kaikella voimalla. Ja sen jälkeen vasta sitä lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Että huolehditaan, että tämä asia on ensimmäinen ja suurin meidän jokaisena päivänä. Meidän jokaisena hetkenä, et ei mitään pääse sun ja Jumalan väliin, vaan te ootte, ne sanoo, yhtyy Herran, on yksi henki hänen kanssaan. Ja kun me ollaan yhteydessä päivittäin, me eletään siinä Jumalan yhteydessä. Ja sanotaan, että me etsitään kasvoja. Mä yritin etsiä sitä Raamatun paikkaa, tuossa ylistyksen aikana tuli profetaalinen sana mieleen tähän hetkeen. Se, että me ollaan se sukupolvi, joka etsii hänen kasvojaan.
Me ollaan se sukupolvi, joka etsii hänen kasvojaan. Ja mitä tarkoittaa etsiä Jumalan kasvoja? Se tarkoittaa etsiä Jumalan läsnäoloa. Koska kasvot, kun se puhutaan Raamatussa, se puhuu läsnäolosta. Eli me ollaan se sukupolvi. Sinä olet se sukupolvi. Sulla on avaimet, sulla on rakkaus Jumalaan, sulla on elämän puhumisen sanat. Ja nämä on niin voimallista, että kun me lähdetään tälle tielle, tälle kulminaatiopisteelle tämän päivän jälkeen, niin tämä maa ei ole sama. Sun paikkakunta ei ole sama. Sä et ole enää sama. Jumala alkaa puhdistaa ja pyhittää meitä, koska me ollaan niitä edelläkävijöitä, niitä uudistajia, niitä uskonpuhdistajia, jotka menee edellä. Ja kun me eletään puhtaudessa, me eletään pyhyydessä, niin mitä meidän jälkeen tulee? Sitä samaa. Ja me eletään rakastaa Jumalaa ensimmäisenä suurimpana, mitä sen jälkeen tapahtuu? Kaikki se muu. Ja mitä kun me valitaan puhua elämää eikä kuolemaa, niin mitä tapahtuu? Meidän jälkeen kaikki alkaa puhua elämää. Meillä on mieletön vaikutus. Sä olet ihme, jolla on suuri, suuri, suuri vaikutus. Ja mä haluan, että oikein mietit, että sulla on suuri vaikutus, mitä sä teet. Vaikka sä olet pieni ihminen, niin kuin minäkin, mutta meillä on suuri vaikutus. Suuri vaikutus sun perheessä, suuri vaikutus sun kaupungissa, suuri vaikutus tässä koko maassa. Ja se, mistä Jumala on profetoinut, että meidän pieni kansa tulee vaikuttaa Venäjälle, Eurooppaan, muuttaen tilanteita. Ja yksi, mitä me viedään, on sovitus, on rakkaus, on luovuus, on profeetallisuus. Amen. Mites Jarno antaa ohjeita, rukoillaanko? Rukous, okei. Okay. Olenko mä jäällä yksin vai? Saanko mä nyt tulla alas vai? Täältäkö pitää pumpaa? Okei. Okay. Kyllä santo torbo sikia. Noustaan seisomaan. Virittäydytään. Palvotaan Jeesusta, palvotaan Jeesusta, koska hän on kaiken keskipiste. Hän on kaiken keskipiste. Kiitos Isä, että me saadaan katsoa peittämättömin kasvoin. Sinua Jeesus kuin kuvastimesta ja muuttuu sen kuvan kaltaisuuteen, kirkkaudesta kirkkauteen. Ja sen muutoksen tekee Herra, joka on henki. Isä, me halutaan antaa sulle täysi hallintavalta meidän puhumisesta, meidän kielestä. Meidän suun julistuksesta ota täysi hallintovalta. Isä, siitä, mitä me puhutaan, kuinka me puhutaan ja mitä me julistetaan. Isä, me ei haluta nojautua meidän omiin järjen päätelmiin, vaan me halutaan muuttua mielen uudistuksen kautta Kristus sun kaltaisuuteen. Täytä meidän suu ja anna meille puhua sun sanoja. Anna meidän kuulla sun ääni, anna meidän nähdä sun ääni, anna meidän ymmärtää sun tahto. Isä, että me voidaan julistaa sitä tämän maan ylle, sitä meidän elämän ylle, sitä meidän kaupunkien ylle ja sitä me julistetaan. Pistetään Loimaan ylle. Tulkoon Loimaalle elämää. Ja alkakoon seurakunta yhä enemmän ja enemmän profetoimaan elämää, joka pitää toivoa ja tulevaisuutta sisällään. Isä, tee tästä paikkakunnasta se paikkakunta, joka etsii sun läsnäoloa enemmän, joka puhuu, kuuntelee sun ääntä syvemmin ja saa olla kuin äänitorvi tämän maan keskellä. Tämän maan keskellä, Isä, julistaa sitä, mitä Suomessa sä haluat julistaa, Isä. Jeesuksen nimessä, Jeesuksen nimessä. Ja Isä, opeta meitä, opeta meitä, opeta
opeta meitä laittamaan sinut aina meidän elämässä ensimmäiseksi ja suurimmaksi. Opeta meitä aina laittamaan sinut elämässä ensimmäiseksi ja suurimmaksi. Isä, valvo, pyhänkin valvo meidän kanssa sitä, että ei mikään tule Jeesus sun ja mun välille. Ei mikään eikä koskaan, vaan että meillä on yhteys. Meillä on yhteys. Meillä on läsnäolo. Meillä on yhteys Jumala suhun peittämättömin kasvoin. Peittämättömin kasvoin. Ei mitään läsnäolossa tietä. Ei mitään läsnäolon esteitä, vaan me saadaan elää ja hengittää sinua. Ja isä, mä haluan tämän porukan kesken viritä profetian lahja palavaksi. Viritä lahja profetoida, puhua elämää, puhua Jumalan ajatuksia, isä, palavaksi. Isä, mä tiedän, että moni täällä profetoi, mutta isä, me annetaan, on olemassa enemmän. On olemassa enemmän ja me janotaan sitä enemmän. Viritä meitä, viritä meitä, viritä meitä palavaksi. Isä, Jeesuksen nimessä kaikki kunnia sulle. Sä olet, Jeesus, aina ensimmäinen ja suurin meidän elämässä. Amen. Kiitos, Johanna, tästä sanasta, minkä jaot, ja rohkaisusta. Ja viestikapula annetaan heti seuraavaksi Marita Rautiolle. Marita saa johdattaa meidät seuraavaan rukoukseen. Ole hyvä. Joo, kiitos. Tämä on valtavan ihmeellistä tässä, mitä on ollut näitä aikaisempia puheita ja rukouksia tässä, että tuntuu, että hengen virrassa menee ihan niitä asioita, mitä Jumala on munkin sydämelle laskenut. Anteeksi, että mä kumartelen, mutta mun on pakko pitää toi ase tuossa mukana, eli mun sofarini. Ja ensinnäkin, että juuri tätä aikaa varten Jumala 4 vuotta sitten käski olemaan Muurinaukossa rukousarmeijan. Muurinaukossa rukousarmeijahan on semmoinen, että maakunnat vuoron perään rukoilee viikon kerrallaan ympäri Suomen ja rakennetaan rukousmuuria Suomen ympärille. En tiedä, kuinka paljon rukousarmeijassa on sotilaita, mutta tuhansia kuitenkin. Enemmän kuin satoja on tuhansia. Ja sofarina siinä kutsumassa muurin aukkoon on TV7. Jumala ilmoitti mulle jo vuosia aikaisemmin, ennen kuin mä itse asiassa olin edes töissä TV7, että TV7 on Suomen sofar. Ja sen sanan merkitys aukeni mulle sitten, kun itse siellä olin ja Jumala ilmoitti, että nyt on aika alkaa rakentaa rukousarmeija tähän maahan. Eli tämä tavallaan on jo rukousvastausta siihen, mitä täällä on puhuttu ja kaivattu sitä, että nouskaa Joosuat ja Kaalebit, nouse Suomen kansa. Jumala on jo alkanut tehdä sitä työtä jo 4 vuotta sitten, jolloin vielä tilanne ei ollut ihan näin paha niin kuin se nyt on. Eli tästä me voidaan olla valtavan rohkaistuneita siitä, että hän on jo ennalta nähnyt ja alkanut koota joukkojaan. Ja koko ajan pitkin matkaa Jumala on sanonut, että tämä ei riitä. Ja hän on antanut uusia toimeksantoja. Ja jälleen kerran Jumala sanoo, että tämä ei riitä. Ja hän haluaa nostaa oikein meitä semmoiseen, kun nyt lähdetään rintamalle. Tähän asti on koottu joukkoja ja oltu harjoitusleirissä. Mutta nyt selkeästi alkaa olla aika, että me noustaan rintamalle. Ja mä sanoisin niin, että monet ihmiset, se on ihanaa, kuinka on kasvanut semmoinen rakkaus Suomea ja meidän kotimaata ja isänmaata kohtaan. Uskon, että se on myös Jumalan työtä meidän kansan keskuudessa. Ja monet arvostaa veteraanien työtä ja sitä, mitä on tehty. Mutta parhaiten me voidaan arvostaa veteraanien työtä ja myös kiittää Jumalaa on siitä, että me pidetään huoli, että tämä isänmaa säilyy meillä sellaisena, kun hän on sen antanut. Me viljellään ja varjellaan ja katsotaan, ettei se lakkaa olemasta. Ja täällä on tämmöinen pieni esite tuolla takana tässä Muurinaukossa rukousarmeijasta. Haluan nyt näyttää tätä ensisijassa sen takia, niitä paperisena saa tuolta, mutta tässä on ensimmäisenä kuvana, täällä näkyy himmeänä takana kuva lumipukuisista sotilaista, jotka seisoo rivissä. Tämä kuva ei ole sotilaista sotimassa, vaan tämä on talvisodan ajalta. Sotilaat seisovat rivissä Herran Sebaotin Jumalan palveluksessa hänen edessään, joka Suomea auttoi talvisodan aikana. Tämä paikka, missä tämä on kuvattu, tämä himmeä kuva, se on Kollalta ja me tunnemme sanan Kollaa kestää. Ja se on, olkoon meidän tunnussanammekin, että Suomi kestää. Mutta tämä kuva ja sana, tämä velvoittaa myös meitä, koska täällä sitten tuolla ylälaidassa on kuva tämän päivän muurinvartijoista, jotka seisoo muurille ja siunaa oman paikkakuntansa. Ja sitten täällä, joka on sitten varsinaisesti takasivu, täällä on 3 lasta kädet pystyssä siunaamassa sitä samaa paikkakuntaa. Tämä olkoon meidän kutsumme ja meidän tehtävämme, että me kannetaan sitä perintöä, mikä meille on annettu varjeltavaksi niiden kautta, jotka talvisodassa
ja jatkosodassa soti meidän maan ja kansan puolesta. Nyt meidän sotapäällikkömme on Herra Sebaot, meidän voittomme on ihan varma. Hän on kutsunut tämän armeijan kokoon. Ei ole kyse meidän voimasta eikä vahvuudesta, vaan kyse siitä, että hän on vahva ja voimakas meidän keskellämme. Ja uskon myös, että nyt kun on niin kuin sotatila tässä maassa, jos oikeasti nähdään se, niin mehän tiedetään, että Suomenkin kansa yhtenäistyi veristen niin kuin ensimmäisten itsenäisyysvuosien jälkeen, kun tuli yhteinen ulkoinen vihollinen. Ja sen jälkeen meistä tuli yhtenäinen kansa. Valitettavasti on niin, että mekään ei osata uskovaiset olla yhtä ennen kuin meille tulee ulkonainen vihollinen selvästi näkyviin, niin että me ei pärjätä ilman toisiamme. Että on ollut pakko olla yhdessä, vaikka se ei aina olisikaan niin helppoa. Ja Jumala on hyväksi nähnyt nyt alkaa koota tätä rukousarmeijaa. Yhtenä vastauksena uskon, että varmasti Jumalalla on monia keinoja, mutta hän on tämän armeijan johtaja ja hän myös näyttää sitä, että kun me rakennetaan rukousmuuria Suomen ympärille, niin muurihan on paikka, missä vartijat valvoo. Ja kun vartijat vartioi, niin he ei pelkästään ole niin kuin sotatoimissa, vaan he myös kertoo, mitä he näkee. Ja mitä me tällä hetkellä nähdään, on se, ja tässä on todella, niin kuin oli jotenkin mun henki niin ilahtu siitä, mitä Johanna tuossa puhui aikaisemmin siitä, mitä me luonnollisesti voidaan nähdä. Me nähdään, että Suomessa tehdään paljon abortteja, siitä huolimatta syntyvyys laskee, ei haluta enää lapsia, lapsien pahoinvointi on suurta, päiväkodeissa opetetaan noituutta, kaikkea tätä me nähdään. Mutta nähdäänkö me, mistä oikeasti on kyse, vai nähdäänkö me vain yksittäiset ilmiöt? Nähdäänkö me se, että tässä on itse asiassa kyse siitä samasta vihollisesta, joka halusi tappaa juutalaiset holokaustin kautta. Tässä on kyse kansanmurhasta. Tässä on kyse siitä, että kuoleman henki haluaa tämän kansan ajaa sukupuuttoon niin, että Suomen kansaa ei enää olisi. Mutta meidän kanssamme on ikiaikojen Jumala. Ja Jumala on tätä näyttänyt, tätä vihollisen, niin kuin tätä henkivaltojen hyökkäystä meidän kansaa kohtaan juuri sitä varten, että me voimme hyökätä takaisin ja me tiedetään, että mehän ollaan jo voitettu. Eli me ei lähdetä taistelemaan pelosta käsin eikä huolestumisesta, vaan siitä, että meillä on tehtävä, minkä me tiedämme jo lopputuloksen etukäteen. Ja tässä valossa me voidaan nähdä myös se, mitä nyt on tapahtumassa, tämä Päivi Räsäsen tapaus ja sananvapauksen kaventaminen ja kaikki muu. Vihollinen pelkää, että me noustaan häntä vastaan ja se yrittää ryöstää meiltä meidän aseemme ja meidän voimallisin ase on hengen miekka Jumalan sana. Ja niin kuin täällä on kuultu, niin siitähän me ei luovuta. Siitä me ei luovuta, vaikka mikä tapahtuisi. Ja meidän taisteluaseet, se dynaamo, mistä puhuttiin, monta kertaa meidän ei tarvitse alkaa käymään dialogia vihollisen kanssa. Eikä meidän tarvitse edes ruveta, kun Jumala on antanut meille auktoriteetin ja varsinkin armeijassa, Jumalan armeijassa, vihollista vastaan nousta. Me voimme vain julistaa Jumalan tekoja. Meidän ei tarvitse pyytää, että Jumala, Herra, olisitko armollinen ja voisit nyt auttaa tässä tilanteessa. Ei niin, vaan hän on sanonut, tee sinä se. Sinulle on se tehtävä annettu. Me olemme niitä Herran suuna, niin kuin kuultiin täältä. Me olemme se suu, joka julistaa Jumalan hyviä tekoja tähän. Ei enää edes niin, että me anotaan kautta. Sitten on asioita, joita meidän pitää anoa. Mutta tässä tapauksessa, kun me ollaan kansakuntana vaarassa, meidän ei tarvitse anoa, vaan me saadaan suoraan Jumalan sanasta. Herra näyttää meille, mikä sana on se dynamo-sana, millä me isketään. Ja varsinkin, kun me seurakuntana yhdessä julistetaan se, niin tapahtuu. Ja se dynamo-sana, minkä nyt käytän tätä sanaa, kun se oli niin hyvä sana, se dynamo, se voima, niin minkä koin, että Jumala on antanut tähän tilanteeseen laskenut tosi paljon, että mitä Herra, mitä me julistetaan sitten, mitä me julistetaan Suomelle tällä hetkellä ja sille viholliselle, joka nyt meidän maata niin kuin kattaa tämmöisenä henkivalta tämmöisenä peittona. Ja se pitää saada pakenemaan, niin kyllä sen jälkeen, kuulkaa, sana kuuluu, evankeliumi ja muukin julistus. Se alkaa kuulumaan, kun se raskas peite on pois tästä kansan yltä. Ja Herra näytti, että kuinka kävi, miten Israelin kansa on toiminut ja miten se on pärjännyt. Se on ollut jatkuvasti ahdistuksen ja vainon kohteena, mutta kautta vuosien, jo monia vuosikymmeniä, mitä se kansa tekee aina, kun pikkusenkin helpottaa sen verran, että vähän voi hengittää. Ne alkaa karkeloimaan ja laulamaan, että Am Israel Hai. Israelin kansa elää, Israelin Herra elää. Ja taas tulee raketteja niskaan ja vähän kun hellittää, niin taas lauletaan, että Israelin kansa elää. Ja
Jumala on laskenut mun sydämelle tämän sanan, saman asian, että me otetaan tämä sama käyttöön. Kun me ollaan Israelin Jumala, meidän Jumalamme, ja me otetaan tämä sama käyttöön. Ja mä kehotan, että nouskaa nyt ylös, ja nyt me huudetaan, ja jos Herran henki antaa tanssijoille, ja kenellä on lippuja tai mitä teillä on, niin me yhdessä huudetaan tätä dynamo-huutoa nyt niin, että henkivallat poistuu, ja me julistetaan elämää Suomen kansan ylle. Me huudetaan tässä näin yhdessä. Suomen kansa elää! Suomen kansa elää! Suomen kansa elää! Halleluja, Suomen kansa elää ja Herra on hyvä ja tehdään sellainen profeetallinen teko vielä tähän päälle näiden, mitä kerroin, että mitä vihollinen näyttää, kuinka meidän lapsia yritetään niin kuin, tai tulevaisuutta ryöstää meiltä. Mä kutsun tänne kaikki lapset, te varmaan siitä edestä ja jos siellä on joku rohkea lapsi siellä taempana tai vanhempansa kanssa tuleva lapsi, niin voisi tulla tähän eteen ja me siunataan heitä vaikka siihenkin ihan, niin siihen on varmasti helpommin. Ja te, jotka haluatte tulla siunaamaan, niin siunataan ja rukoillaan heitä niin kuin profeetallisesti Suomen tulevaisuutena tässä yhdessä. Tulkaa ja nostakaa, niin rukoillaan yhdessä rukous. Mä rukoilen täältä ja te nostatte. Ja jos sieltä tulee pieniä, jotka on kanssa, kiitos Herralle. Kiitos Herralle jokaisesta lapsesta. Ja shadadamassa. Ja grässä jäädä. Ja grässä. Isä, me vaan kiitetään, Isä, jokaisesta näistä lapsesta, johon sä oot kätkenyt tämän maan tulevaisuuden ja toivon. Isä, me siunataan näitä rakkaita, joiden silmät on niin kuin ihan kirkkaana ja avoimena, täynnä sitä tulevaisuuden toivoa. Herra, sinä annat heille tulevaisuuden ja heidän kautta, Herra, koko tämän kansan lapsille. Ja me sanotaan, että tämä kansa lisääntyköön eikä vähentykö. Isä, siunaa heitä oikein sillä, että he saa kuulla Jeesus sinusta ja anna heille, heidän kasvaa niiksi, jotka vie tätä sanomaa eteenpäin. Rohkeasti puhumme, oikein kutsutaan esiin semmoinen lapsievankelistojen joukko, jotka vaan niin kuin sillä lapsen rohkeudella menee ja kertoo, että Jeesus on minun ystäväni, ottaisitko sinäkin Jeesuksen ystäväksesi? Isä, me rukoillaan, että sä suljet heidän korvat kaikilta niiltä vääriltä opetuksilta, noituuden ja muilta puheilta, millä vihollinen yrittää sotkea heidän pään. Kiitos, Isä, että sä varjelet heidät. Aseta enkelivartio heidän ympärilleen ja heidän ylleen. Ja rukoilen, Isä, että annat jokaiselle, Herra, ystäviä, että he saa kulkea yhdessä ystävän kanssa, niin kuin Jeesus tietää, että kukaan ei ole yksin ja sillä tavalla koe, että mä en pärjää. Kiitos Isä. Me vaan puhutaan Suomelle Suomen väkiluvun kasvua, lisääntymistä ja lisääntykö vanhurskaiden joukko tässä maassa. Halleluja. Shada basada krasada. Ja shakra. Olkaa siunattuja rakkaat pienet Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Kiitos Maritalle. Seuraavaksi mä pyydän tänne Hedmanin Marien ja Sandbergin Janna johdattamaan meidät seuraavaan rukoukseen. Olkaa hyvä. Jumala rauha, onko tää toiminta? Rauha. On ilo olla täällä tänään ja huomata, että Jumala on laskenut samanlaisia asioita niin monen ihmisten sydämelle. Et kiitos Herralle. Hän oikeasti kutsuu nyt kansansa nousemaan. Vielä on valoa tehdä työtä. Ja tämä herätys, mikä on ollut varmaan vuosia jo monien kristittyjen sydämellä ja huulilla rukouksissa, niin Jumala on tähän ruvennut meillekin puhumaan ja mä luen tästä ihan sanasta nopeasti, että sain tällaisen kohdan Herralta, kun sitä rukoilin, että
Jeesus itse sanoo, että he kaikki olisivat yhtä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat niin, että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Ja tämä sanankohta on ruvennut elämään ja sitä rupesin herrata sitten niin, että miten me voidaan niin kuin olla yhtä. Että sana sanoo, rakastakaa toinen toisianne ja teidän keskinäisestä rakkaudesta teidät tunnetaan. Että Herra, tee jotakin, muuta meidän sydän, auta meitä riisuutumaan niistä aseista, jotka meillä on meidän niin kuin sisaria ja veljää kohtaan. Me arvostellaan, me tuomitaan, me painetaan alas, kun meidän pitäisi siunata ja olla nostamassa toinen toisiamme. Tukea sitä, minkä kutsun toinen on saanut, niin siihen lähtemään mukaan. Ja tämä tilaisuus täällä tänään, tämä on hieno. Tämä on todistus siitä, että me siskot ja veljet voidaan tehdä asioita yhdessä. Ja lisää näitä Suomeen, se on rukous. Koska Herra on myöskin puhunut mulle nuotasta, että taivasten valtakunta on nuotan kaltainen, joka heitettiin mereen ja se keräsi kaikenlaisia kaloja. Ja jotta me saadaan kerätty niitä kaikenlaisia kaloja, niin me kaikki seurakunnat, kristityt, tultaisi yhteen. Jotta meistä voisi tulla nuotta. Mä kerran googletin sen oikein ja Google sanoo, että nuotta on kalastusväline, joka koostuu monesta pienestä verkosta, joten me kaikki ollaan niitä verkon paloja, niitä solmuja siellä. Ja nyt rukoillaan, rakas taivaan Isä, tee meistä jokaisesta se yksi solmu siihen verkkoon ja nuottaan. Tuo meidät yhteen, Herra. Todellakin, ja niin kuin tässä Johannakin rukoili, niin aseta meidän huulille ne vartijat, herrat, me siunataan toisiamme, eikä kirota. Ja herra, todellakin, huudetaan kaikki yhdessä, aseta mun suulleni se vartija, herra, että minä enää ikinä puhu lähimmäisestäni pahaa, vaan herra, mä siunaisin. Anna sun rakkaudesi tulla ja todellakin murtaa kaikki se semmoinen vääryys ja tuomitseminen, arvosteluhenki, Jeesuksen Kristuksen nimessä, murtukoon tällainen ja tulkoon se sisarten ja veljien välinen rakkaus, jotta me voidaan lähteä tuonne turuille ja toreille ja kaduille sun muille ja Herra olla se nuotta ja että ne kalat jäis kiinni. Ennäks kylvetyt siemenet, mitä on niinku heitelty, niin saataisiin korjata myöskin sitä satoa, saada saalista. Herra, tätä me rukoillaan todellakin tähän maahan ja tähän kansakuntaan. Joo, sano. Meidän sydämellä myös on toinen rukousaihe. Vangit Suomen vankiloissa, päihteiden käyttäjät, erityisesti huumenuoret, huumeet lisääntyy Suomessa, ja syrjäytyneet, myöskin kodittomat. Herra haluaa nostaa alas painettuja. Sana sanoo, että hän menee sinne pimeimpään paikkaan valoksi. Hän on syntynyt hyvin alhaiseen Betlehemin seimeen sen tähden, ettei kukaan pitäisi häntä liian kuninkaallisena tullakseen hänen tykönsä. Jokainen, joka oikeasti haluaa jättää sen vanhan elämän, saa tulla uuteen elämään Jeesuksen veren tähden. Herra, tässä hetkessä mä haluan tuoda kaikki Suomen vankilat sun eteen. Sä näet, että on paljon toivottomuutta, paljon pimeyttä, Herra, pelkoa. Herra, ne, jotka on joutunut tämmöisten rikollisliikojen käsiin, niin joutuu pelosta käsin myös tekemään rikoksia. Herra, he on orjia. Mä pyydän, että kaikki tämä orjuus saa vapautua. Kiitos Jeesus, me saadaan Herran työntekijöinä ja palvelijoina viedä tämä sana vankiloihin, Herra. Varusta, Herra, monia ihmisiä viemään tämä sana rohkeasti menemään sinne vankiloihin. Julistaa Jumalan sanaa, että synnit annetaan anteeksi. Amen. Ja me saadaan Herran henki, että me voidaan tulla Jumalan lapsiksi. Kaikki vanha on mennyttä. Ja mä pyydän niin kuin myös seurakuntia, kun tämmöisiä ihmisiä nousee pohjalta ja tulee, että jokainen on samanarvoinen, ettei me katsottaisi henkilöön. Että me tuettaisiin ja rohkaistaisiin. Oli se menneisyys ihan mikä tahansa. Me ollaan jokainen oltu haavoitettu ja me on jokainen oltu verillä.
meillä on jokaisella mahdollisuus, että me opetuslapseutettaisiin nämä ihmiset. Ei voi tietää kaikkea heti ja tulee virheitä ja ihmiset on ihmisiä. Me loukataan ja kaikkea, niin että me voitaisiin oikein vahvasti mennä rohkaisemaan näitä ihmisiä niin kuin nousemaan Herrassa ja lukemaan sanaa ja eheytymään Kristuksessa. Kodittomat, Herra, sä tiedät, Jeesus, sulle ei ollut mihin päätä kallistaa. Ketulla on luolansa, mutta Herra, sä tiedät, että on ihmisiä, joilta on kaikki mennyt. Pyydän, että kristityt saisi avata omia kotejaan kodittomille ja näyttää sitä, että tämä maailman Herra ei ole meidän Herra. Että on odotettavissa jotain niin paljon suurempaa, että he saisi esimakua täällä Jumala sun seurakunnalta. Esimakua siitä, mitä on rakkaus, mitä on pyyteetön rakkaus, mitä on antaa itsensä toisen puolesta. Että me oltaisiin valmiita myös uhraamaan itsemme toisten puolesta. Että se niin sun jyvä voisi niin kuin kuolla, että se kantaisi hedelmää. Että me seurakuntanakaan koko ajan katsottaisi sitä itseämme, vaan mentäisi kaduille ja olisi niin kuin siunaus siinä, että me uhrataan omaa aikaa sanan julistamisen tähden. Ja myöskin syrjäytyneet ja kaikki perheet, jotka on menettänyt ihmisiä päihteiden takia, niin Herra, mä haluan siunata kaikkien surua, että Jeesus on suuri lohduttaja ja hän on voittaja. Ja hän pystyy kääntämään jokaisen menetyksen vielä voitoksi, monien voitoksi. Amen. Kiitoksia, siskot. Seuraavaksi pyydän tänne Lehtisen Terhin johdattamaan meitä rukoukseen. Ja muistutan vielä, TV-katsojat, osallistukaa aktiivisesti myös rukoukseen siellä kotikatsomoissa. Terhi, ole hyvä. Kiitos. Mua pyydettiin rukoilemaan Suomen uskovien yrittäjien, bisnesjohtajien, myös ehkä ajattelisin, että hengellisten johtajien puolesta. Mä oon itse vastaava johtaja ja yrittäjä kristillisellä psykiatrisella kentällä tuolla Kouvolan, Kotkan suunnalla, hoitokoti Tulevaisuuden portissa sekä sitten tällaisessa yhdistyksessä kuin One Big Family. Halutaan olla oikeasti muuttamassa Suomen psykiatriaa, auttamassa traumatisoituneita ihmisiä sellaisella tavalla Jeesuksen nimessä, mikä ei tavalliselle terapialle ole mahdollista. Ympärivuorokautisesta hoidosta terapiatyöskentelyyn, myös eläkkeellä olevien, nuorten eläkkeellä olevien kuntoutujien nostaminen työelämään. Jokainen on luotu kutsua varten. Jokainen on luotu tiettyä tarkoitusta varten. Nyt se on aivan sama, mitä sun menneisyydessä on käynyt. Vaikka sä kantaisit jotain traumoja mukana, niin Jumala ei kävele sinun ohi. Hän voi palauttaa sen alkuperäisen suunnitelman, mikä hänellä oli, kun sä vaan heittäydyt siihen prosessiin. Älä tyydy siihen, että sä syöt lääkkeitä ja saat eläkkeellä. Älä tyydy siihen, että sulle on määrätty joku diagnoosi, jonkun lääkärin sana, mikä ei todellakaan ole Jumalan sana sun elämän ylle. Ja nyt me rukoillaan sitä, että jokainen pääsee omaan kutsuun ja sieltä nousee ne johtajat. Ne johtajat, jotka on vihollinen nyt tähän mennessä tuhonnut, mutta sieltä nousee ne johtajat, jotka Jumala asettaa, uskovat johtajat niille paikoille, mitkä heille alun perin kuuluu. Vaikka saisit tällä hetkellä vasta oman elämän johtaja, ehkä jonkun pienen tiimin johtaja, toiminimessä toimit, tai sulla on jo yritys, tai sä oot vaikka kaupungin johtaja, tai koko kansan johtaja. Nyt se johtajuuden rajoilla ei tässä vaiheessa ole merkitystä, vaan astu siihen sinun kutsuun, mihin Jumala asettaa sinut johtamaan. Uskovien täytyy johtaa sillä kentällä, mihin Jumala on heidät asettanut. Oli se pieni tai suuri, niin astu siihen kutsuun. Äläkä katsele sun menneisyyttä tai sitä, mitä joku ihminen on sulle sanonut. Herra haluaa, että me puhutaan sitä, mitä me taivaasta nähdään. Herra ei halua, että me puhutaan olosuhteita tai valitetaan näitä todellisuuksia täällä, vaan meidät on kutsuttu kertomaan, miten Isä on taivaassa asiat suunnitellut, miten Jeesus on kantanut kaikki synnit ja sairaudet, ja hänen maailmoissaan me ollaan jo täysin ehjiä. Hänen maailmoissaan ei ole syntiä, me saadaan elää vapaana siitä, mikä tässä maassa yrittää meitä kahlita. Ja siinä vapaudessa me myös voidaan käyttää sitä auktoriteettia, mikä meille on annettu, puhua sitä sanaa,
sanaa tämän maan ylle sitä vapautta, minkä Jumala haluaa tälle maalle antaa. Kun me eletään hengen maailmoista käsin, kun me eletään hengen maailmoista käsin, kun me eletään ylhäältä tänne päin, kun me eletään niin, että meidän katse on Jeesuksessa ja me kerrotaan, mitä Jeesus sanoo sille ihmiselle. Hän puhuu rakkautta. Sillä voitetaan kaikki se uskonnollisuus, mikä on vaurioittanut tässä maassa ihmisten mielet. Sillä voitetaan ne vainot, koska se rakkaus on suurempi kuin ne lopun ajan ahdistuksen vainot. Herra, me kiitetään siitä, että sä voit kelle tahansa, Herra, antaa Jeesus sen ilmestyksen, että se voi puhua, ihmiset voi puhua, Herra, sinun sanojasi, Herra, sinun totuuttasi, oman elämän ylle, Herra, koko tämän maan ylle. Jeesus, me avataan, Herra, oikein meidän henkemme silmät ja puhutaan, Herra, sitä sanaa, mitä sinä, Herra, itse kullekin haluat meille itselle. Halleluja, sinä avaat heille ovet, kulkea sisälle. Halleluja. Mennä eteenpäin. Halleluja. Me kiitämme siitä Jeesuksen nimessä. Me kiitämme ja ylistämme sinua. Halleluja. Mulle tuli mieleen myös yksi profeetia, jonka Suomi on saanut Cindy Jacobsin kautta joskus jo vuosia sitten, että Suomi tulee olemaan vanhurskas kansakuntien joukossa. Ja tätä me ollaan myös julistettu ja tunnustettu. Joka kerta, kun me rukoillaan Suomen puolesta, Suomi on vanhurskas kansakunta kansakuntien joukossa. Amen. Seuraavaksi mä pyydän tähän eteen Emilia Heinosen ja Anniina Ylirajalla, mutta ennen kuin annan teille mikrofonin, niin mä pyydän seurakuntaa nousemaan täällä ylös ja nyt rukoilemaan, koska meidän TV-lähetyksessä äänessä on häikkää. Ja me tiedetään, että me ollaan nyt niin voimallisen konferenssin äärellä, että vihollinen haluaa tuhota tämän, mitä täällä tapahtuu, ja sen, mitä välittyy just parhaillaan tuonne kotikatsomoihin. Ja me seurakuntana noustaan täällä julistamaan, että Jeesuksen nimessä kaikki tekniset häiriöt väistykää. Kaikki paholaisen tekemä työ ja yritys tulla väliin väistyy nyt Jeesuksen nimessä. Me otetaan auktoriteetti yli kaiken tekniikan. Kaiken vaikutusvallan täällä, äänitekniikan, Jeesuksen nimessä kaikki toimii niin kuin on määrätty toimivaksi. Ja lähetys toimii, ääni kuuluu. Ja Jumalan kunnia tulee kirkastetuksi läpi Suomen. Ja rukousarmeija Suomessa nousee, Jumalan kanssa nousee. Jeesuksen väkevässä nimessä me julistetaan voittoa. Voitto on saatu. Halleluja. Amen. Nyt me annetaan seuraavaksi tosiaan Anniinalle ja Emilialle puheenvuoro. Olkaa hyvä. Juu, hei. Ja tervehdys kansojen kunnianpalvelutyön puolesta. Ja ihana päästä tänne rukouksen ja uskon ja julistuksen henkeen, niin paikalla oli joiden kuin TV-katsojienkin kanssa yhdessä. Sen kyllä tuntee, että meitä on täällä paljon ja että se on voimakasta. Meidän palvelutyössä voisi sanoa, että on kolme painopistettä. On yhteisö, on rukous, on kansat. Me tarvitaan yhteisöä, että me voidaan kasvaa Jeesuksen tuntemisessa ja me tarvitaan yhteisöä, että me voidaan seurata hänen kutsuaan ja elää siinä. Me tarvitaan rukousta, koska kaikki lähtee rukouksesta sekä yksilö, yhteisö että kansakuntatasolla. Meidän täytyy kaikki asiat viedä ensin rukouksessa Jumala eteen neuvottelussa hänen kanssaan. Lähestyy ensin häntä, että hän lähestyy meitä, jotta meidän toiminta voi menestyä. Ja kolmas painopiste, meillä on kansat. Ja näistä yhteisöistä ja rukouksesta on täällä niin paljon jo jaettu, niin mä nyt erityisesti tästä kansoista haluan avata. Itse olen Jumala-armosta saanut käydä kaikissa Euroopan maissa ja 4. maanääressä ja Israelissa rukoilemassa Jumalan tarkoitusta näihin kansakuntiin ja aina sinne maanääriin asti tulevaisuutta ja toivoa Euroopalle ja koko maailmalle. Ja tämä on iso painopiste ollut myös meidän palvelutyössä rukousmatkoja tehdä ympäri Eurooppaa erityisesti. Ja se on meillä tällä hetkellä rukouksenakin ensi vuodeksi haaveillaan Berliinin kunniankruunu Eurooppaa, jossa olisi edustaja jokaisessa Euroopan maassa rukoilemassa nöyryyttä, elämää ja ikuisuutta Eurooppaan siitä, että Eurooppa saisi alkaa eheytyä ja palata takaisin siihen asemaan, mihin se on kutsuttu. Uutisista tilastoista voidaan nähdä, että nyt tähän aikaan jo Etelä-Amerikassa ja Afrikassa on enemmän kristittyä kuin Euroopassa ja hyvin pian Aasiassa on enemmän kristittyä kuin Euroopassa. Eurooppa on nyt se pakanamaa, joka tarvitsee niitä rukouksia, mutta ihan konkreettista lähetystyötä. Ja meillä kristittynä meidän tarvitaan mielenuudistusta lähetystyön alueella, jotta me voidaan
tehdä lähetystyötä Eurooppaan. Euroopassa ei tarvita puhdasta juomavettä, kiitos Jumalalle. Ei ole AIDS-sorpoja semmoisessa mittakaavassa tai ei tarvitse mennä asumaan savimajoihin, mutta Euroopassa tarvitaan jotain ihan uudenlaisia lähestymistapoja ja uudenlaisia malleja. Meidän täytyy tuoda lähetystyö 2000-luvulle ja 2010-luvulle, 2020-luvulle. Ja meidän täytyy seurakuntalaisina ja seurakuntina ja kansakuntina lakata katsomasta vaan sinne oman napaan ja siihen omaan elämään ja oman yhteisön elämään, edes oman paikkakunnan tai oman maan elämään ja katsoa sinne eteenpäin. Jeesus lähetti meidät tekemään opetuslapsi kaikki maailman kansat. Joo, kyllä, perhekunnat ja läheiset ja lähinaapurit ja lähiseudut, mutta aina maan äärin saakka hän on meidät lähettänyt ja sitä varten hän on antanut meidät Pyhän Hengen, että me mentäisiin tehtäisiin sitä tehtävää. Ja niin kuin Gideonille hän sanoi, että mene tässä voimassasi, että älä odota, että sä oot täydellinen, että sulla on kaikki. Ja semmoinen, mitä mä voin itse todistaa, kun mä niitä kansakuntia kiertänyt ja eri asteisesti hengellistä tilaa eri paikoissa havainnoinut tai tällaista, niin todella voin sanoa, että Suomella on jotain erityistä ja ainutlaatuista just tätä aikaa varten, Eurooppaa varten, maailmaa varten. Suomella on annettava. Suomi ei ehkä ihan ymmärrä sitä ennen kuin Suomi lähtee liikkeelle ja sinne kansakuntia ymmärtää, että se, mikä meille on täällä itsestäänselvä uskovina, seurakuntina, yhteisöinä, palveluitoina, niin se ei todellakaan ole sitä muualla. Muissa kansakunnissa on omat vahvuudet, niillä on omat kutsut, niillä on myöskin omat aikakautensa. Mutta niin kuin täällä on nyt jo vahvasti julistettu, Suomen aika on nyt. Me eletään sellaista aikaa, jolloin tarvitaan Suomea myöskin niin kuin suunnannäyttäjänä, suuntaviivana Euroopassa. Olemaan se majakka siellä pimeyden keskellä, Efeson risti, julistamaan sitä Kristuksen ilosanomaa, niin kuin valo, joulun aikaan juhlitaan sitä valoa, mikä tulee pimeyden keskelle, Kristusta, joka syntyy sinne likaiseen talliin. Jumala, joka tulee sinne sen kaiken, niin Suomella on täällä Kaamoksen maassa, me ymmärretään tämän valon ja pimeyden merkitys. Niin me halutaan rukoilla sitä, että me saadaan suomalaisina viedä sitä valoa Eurooppaan. Ja Annina, aloita sinä. Joo, kiitos isä siitä, että sä oot antanut Suomen kansalle kutsun. Kiitos isä siitä, että sä oot antanut jokaiselle meille kutsun. Sä oot antanut Varsinais-Suomelle kutsun. Sä kutsut tarkoitusta varten Jeesuksen nimessä. Pyydetään, että sä kirkastat sen meille, että sä kirkastat sen Varsinais-Suomelle, sä kirkastat sen Suomelle. Kiitos Suomen erityisestä asemasta ja kiitos siitä, että me saadaan olla tänään täällä korottamassa sun nimeä, Jeesus, sun nimeä yksin, koska sinä olet Herra, sinä olet kuningas Varsinais-Suomessa, Suomessa, Euroopassa. Herra, lähetä meidät, Herra, lähetä Suomi, Herra, lähetä meidät kaikki täältä viemään sitä sun rakkautta, sitä sun armoa ja kiitos siitä, että sä kutsut kaikki hiljaiset maan, sä kutsut kaikki, ketkä voi kokea tässä hetkessä, että ei musta ole mihinkään tai mä olen epäonnistunut, mutta Herra, sinä kutsut, sinä kutsut, sinä vapautat, sinä pyhität, sinä puhdistat, Herra. Kiitos siitä, että sä tuot läpi murron ja me saadaan vaan kiittää siitä, mitä me tullaan näkemään, mitä me tullaan näkemään ihan ilmi elävästi fyysisesti täällä. Me kiitetään nyt jo siitä, me kiitetään, me pyydetään ja julistetaan sitä, että tulkoon sun valtakunta maan päälle niin kuin se on taivaassa. Kiitos Jeesus. Turussa myös yksi pastori Pasi Aukkola usein julistaa, että tarvitaan rukous ja liike. Niin samoin mä uskon, että ne asiat, mitä meidän on rukoiltu, meidän täytyy alkaa toimimaan, jotta me voidaan nähdä vastauksia, jotta me voidaan nähdä ihmeitä ja merkkejä, jotta me voidaan nähdä herätystä. Meidän on uskossa lähdettävä liikkeelle. Ei ensin odotettava, että se voima tulee ja tulee kaikki resurssit, tulee rahat, tulee ihmiset, tulee tukijat, vaan meidän on lähdettävä liikkeelle toteuttamaan asioita ja rukoiltava Jumala ja nähtävä, miten hän vastaa meidän tarpeisiin. Ja isä, mä rukoilen ja kutsun teidätkin rukoilemaan, että nousee rukousryhmiä, jotka alkaa rukoilemaan Euroopan puolesta, jotka alkaa rukoilemaan niiden maiden puolesta, mitä sä lasket heidän sydämelle, jotka alkaa ottaa sitä kansainvälistä näkökulmaa huomioon niissä rukouksissa. Mä rukoilen lähetystyötä, mä rukoilen yksittäisiä ihmisiä, joilla evankelistan kutsu, että he ottaa viikonloppuloman vaikka Berliiniin ja menee julistamaan sinne ilosanomaa kaduille. Ja ne, joilla on rukoilijan kutsu, niin lähtee sitten rukoilemaan ja kontaktoimaan paikallisia seurakuntia. Ne, joilla on opettajan tai julistajan kutsu, että ne ottaa yhteyttä mitä tahansa reittiä sen maan seurakuntiin, mihin kokee mennä ja menee jakamaan sitä, mitä meillä täällä Suomessa on. Ei niin, että se on parempaa kuin mitä on toisilla, mutta se on
muuta, ja se on jotain, mitä tässä ajassa tarvitaan. Ja mä rukoilen ennen kaikkea sitä, Jumala, että sä nostat niin kuin suomalaiset ylös sieltä penkeistä, sä nostat suomalaiset ulos sieltä mukavuusalueeltaan ja sieltä koloistaan toimimaan, ei järjen päätelmillä tai jatkuvalla sillä sanan ja oppien ja opetusten uudelleen hiomisella. Suomessa on tosi hienoa opetusta ja puhdasta opetusta ja puhdasoppisuutta enemmän kuin monissa maissa välttämättä ihan yhteensä. Mutta jokaisella, kenellä on se yksikin talentti, joka tietää sen avaimen taivaaseen pääsemistä, usko Jeesuksen Kristukseen, niin sinä pelastut. Niin pistä se talentti liikkeelle. Älä hautaa sitä maahan, vaan pistä se liikkeelle ja kyllä niitä tulee sieltä lisää. Aamen. Seuraavaksi pyydän tänne johdattamaan meitä rukoukseen Leena Metsämäen. Ole tervetullut ja kiitokset Emilialle ja Anniinalle tästä esirukouksen johdattamista. Ole hyvä. Mä iloitsen tästä uskon ilmapiiristä ja mä iloitsen siitä, mitä me ollaan näkemässä Suomessa, että kristityt, me ollaan tajuttu se, että kaikki mitä on saavutettu voidaan menettää, jos me emme nosta ääntämme, jos me emme nosta rukoustamme. Ja mä oon täällä johdattamassa meitä rukoilemaan kristillisen median puolesta. Me saatiin vuonna 1997 Radio Day, 2003 valtavaa saatiin TV7, 2010 Alfa TV, 2013 nyt tällaisessa muodossa oleva Radio Patmos, jota mä itse edustan. Ja sitten meillä on verkkouutisia, meillä on somekanavia siellä ja kuitenkin meillä on ollut jo yli 130 vuotta myöskin kristillisiä lehtiä. Ja kaikki nämä meidän kristilliset mediat, niin ennen kaikkea tietysti julistetaan evankeliumia, rohkaistaan toisia uskovia, opetetaan, julistetaan Jumalan valtakuntaa. Mutta tänä aikana, kun niin kuin täällä on monta kertaa kuultu, niin kristillisyyttä ajetaan alas, Jumalan sanaa, Raamatun arvoja ajetaan alas, niin mä koen, että yhä tärkeämpi on nyt kristillisen median osa myöskin puhua totuutta. Puhua totuutta tästä yhteiskunnasta, kaikista ideologioista, puhua totuutta ennen kaikkea tietysti Jumalan sanasta, Jumalan valtakunnasta, Jumalan lupauksista, mutta myöskin puhua totuutta Israelista. Ja sen takia kristillisen median merkitys ei ole ainakaan vähentymässä. Ajatelkaa, että vuonna 1926 syyskuussa, kun Yleisradion radiolähetykset alkoivat, niin jo kolmantena päivänä oli radio Jumalan palvelus. Eli 100 vuodessa meidän yhteiskunta on romahtanut, jos katsotaan hengelliseltä kannalta, mitä täällä me ollaan kaikki puhuttu, mutta me uskotaan siihen, että Jumala on varaamassa jotakin hyvää. Nyt me ollaan herätty, nyt nukkuva jättiläinen, niin kuin kristityistä sanotaan, on herännyt myöskin tässä maassa ja me saadaan olla osa sitä. Ja nyt me rukoillaan paitsi kristillisen median puolesta, myöskin sen puolesta, että Jumala lähettää uskovia omiaan myöskin tuonne sekulaariin mediaan. Ja Herra, me tulemme sinun eteesi, me kiitämme siitä, että Jeesuksen Kristuksen nimessä sinä kuulet meitä. Herra, me halutaan siunata tässä nyt jokaista kristillistä mediaa, kaikkia televisioita, radioita, kaikkia lehtiä, kaikkia kirjojen kustantamista. Herra, me rukoillaan suosiota, viisautta, varoja. Herra, me rukoillaan erityisesti myöskin nyt varoja, niin kuin täällä on rukoiltu varoja muutenkin, niin me rukoillaan myöskin medioille varoja, että ei tarvitse siitä huolehtia ensisijaisesti, vaan voi huolehtia siitä, että Jumalan sana tulee kirkkaasti ja kauniisti esitettyä. Herra, me rukoillaan viisautta, me rukoillaan taitavia ihmisiä, taitoa, niin kuin voidaan rukoilla sitä. Ja Herra, niin kristilliseen mediaan kuin myöskin sinne sekulaariin mediaan rukoilen, ne taitavia, suosion saaneita, Jumalan suosiossa kulkevia ihmisiä pääsee sinne. Ja että se tila, mitä kristillinen media saa, niin se on niin kuin suurempi kuin se, ja se vaikutusala on suurempi. Herra, mä rukoilen sitä, että
että maailman ihmiset kuuntelevat, katselevat, lukevat kristillistä mediaa. Herra, että sinä herätät, niin kuin Isä, sinä vedät Jeesuksen puoleen, niin sinä myöskin ihan ikään kuin vahingossa laitat kanavat nähtäväksi, niin kuin olet tehnytkin, että monet voivat pelastua, uudistua kristillisen median kautta, mutta myöskin Herra, että totuus saa tässä maassa nousta. Herra, mä kiitän siitä, että tässä maassa näkyy nyt tämä, että kun tehdään Jumalan sanan vastaisia ratkaisuja tai päätöksiä tai jopa niin kuin perustuslakivaliokunnan päätöksen ohittavia päätöksiä, niin monet nousevat, kristityt nousevat, että tässä maassa ihmiset ovat nousseet puolustamaan kristillistä kulttuuria, kristillistä perintöä, Jumalan sanaa. Herra, kiitos siitä, että tässä saamme siunata jokaista, joka tällä alueella työskentelee. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Aamen. Kiitoksia Leenalle. Seuraavaksi mä pyydän tänne lavalle kaksi ihmistä kerralla, vaimoni Ilonan ja hyvän ystäväni Joonaksen. He tulee johdattamaan meitä seuraaviin rukousaiheisiin. Aamen. Jumala rakastaa lapsia. Jumala rakastaa niitä lapsia, jotka ei ole vielä syntynyt tähän maailmaan. Jumala rakastaa pieniä lapsia, varhaiskasvatusikäisiä, kouluikäisiä, teini-ikäisiä. Ja jotenkin koen tässä vielä sanoa, että Jumala myöskin rakastaa odottavia äitejä, pienten lasten äitejä, kouluikäisten äitejä, teini-ikäisten äitejä, varhaisaikuisikäisten äitejä, mutta myöskin hän ei unohda isiä. Ja myöskin mä haluan jotenkin nostaa ja tuoda myöskin Suomessa isät, joilla on pieniä lapsia, isät, jotka eivät koskaan osallistu syystä tai toisesta omien lastensa elämään. Ja mä haluan tuoda jotenkin sen rohkaisun, koska siellä on paljon myöskin isejä, jotka on niin kuin kaukana omista lapsistaan, eivät pääse osallistumaan siihen elämään, mihin Jumala on oikeasti niin kuin tarkoittanut. Ja sitten tämmöinen asia mulla nousi niin kuin oikeasti erityisesti vielä. Mä haluan niin kuin äitinä tai vaimona, naisena ja äitinä myöskin tässä niin kuin myöskin edustamani ryhmän puolesta niin kuin pyytää anteeksi myöskin meidän omilta miehiltämme sitä, että me emme ole vaimoina ja naisina, me ei ole kunnioitettu omia miehiämme. Ja mä haluan niin kuin murtaa sen myöskin, koska mä uskon, että siinä on myöskin semmoinen avain niin kuin meidän kansakunnassa myöskin, että kun nämä asiat menee kohdalleen siihen järjestykseen, mihin Jumala on alun perin tarkoittanut miehen ja naisen ja isän ja äidin, niin perheet voi hyvin ja lapset voi hyvin. Ja mä haluan vielä niin kuin oikein erityisesti niin kuin tuoda sitten tässä avioliitot myöskin Jumalan eteen oikein erityisesti, että Suomessa saa alkaa avioliitot eheytymään ja miehet ja naiset, vaimot ja miehet löytävät toisensa sellaisella tavalla kuin Jumala on alun perin tarkoittanut. Ja mä haluan puhua myöskin sen kautta, se mikä rakkaus tulee, niin silloin myöskin ne lapset, jotka Jumala on tarkoittanut syntyvän tähän maailmaan, saa syntyä. Mä haluan myöskin murtaa sen niin kuin henkivallan, sen kuoleman henkivallan niin kuin Suomen yltä ja Euroopan yltä, että me estetään omien lastemme syntymästä tähän maailmaan aborttien kautta ja muulla tavalla. Me murretaan se Jeesuksen nimessä tässä hetkessä, että ne sukupolvet, mitkä on tarkoitettu syntymään Suomessa, Euroopassa, koko maailmassa, että ne lapset saa syntyä, ne sukulinjat saa tulla tähän maailmaan. Jeesuksen nimessä me kutsutaan oikein, että kuoleman henki saa väistyä niiden yltä. Se vääränlainen valhe, millä valhetellaan, että tämä on oikeutettua. Se ei ole oikeutettua Jumalan silmissä. Ja me emme Jumalan omina, me emme voi niin kuin myötäillä ja hyväksyä sitä asiaa, mikä on niin kuin Jumalan totuutta vastaan. Eli sä oikein Jeesuksen nimessä, mä julistan myöskin meidän varhaiskasvatukseen, meidän lasten koulutukseen myöskin niin kuin viisautta niille ihmisille, hoitajille, jotka kasvattaa meidän lapsiamme ja tuo heille tätä elämää ja näitä asioita. Mä julistan viisautta ja sitä Jumalan totuutta heidän työhönsä, mitä he
tekee meidän lastemme kanssa. Me kiitämme ja siunaamme. Me siunaamme päiväkoteja, me siunaamme perhepäivähoitajia, me siunataan kaikkia näitä kerhoja ja yhdistyksiä, jotka pitävät lapsille iltapäiväkerhoja ja kaikkea toimintaa Jeesuksen nimessä. Me julistetaan, me siunataan heitä Jeesuksen väkevässä nimessä. Aamen. 5 vuotta sitten Jumala herätti mut kuolleista. Mä edustan itse alkoholistiperheen lasta ja huumenuoria ja mua pyydettiin rukoilemaan nuorten puolesta ja mulle on profetoitu. Mä en ole itse korottanut itseäni. Mut haudattiin 5 vuotta sitten ja Jumala on itse nostanut mut siihen, mitä mä oon. Mut Jumalan palvelijat on lähettänyt mulle sanan, että mä oon ääni nuorten puolesta tässä maassa ja mä en aio olla hiljaa. Jos 4 vuotta sitten mä olisin ollut tässä, niin mä olisin varmaan julistanut tuomioa tämän sanan kautta, mutta nyt mä oon vaan täynnä kipua ja tuskaa. Ja mä haluan sanoa tämän kaiken rakkaudella, mutta tuolla on kadut täynnä rakkaudettomia nuoria lapsia, jotka huutaa tuskasta. Ja se kipu mulla tuli äsken ulos ja mä itkin tuossa 20 minuuttia vaan sen takia, koska se mitä Suomen Sion tekee, niin ne vaan väittelee jostain opillisista asioista ja tuomitsee toisiaan ja kuluttaa aikansa ihan jossain turhan päiväisessä. Ja Raamattu sanoo, että teidät tunnetaan opetuslapsiksi keskenäisestä rakkaudesta. Mutta on kutsuttu olemaan se Joosua tai Kaaleb, olemaan siellä Nehemian muureja rakentamassa. Ja me rakennetaan, tuolla on samaa sukupolvea, hengellisesti samaa sukupolvea olevia nuoria, lukematon määrä, mutta meitä ei kiinnosta tulla teidän aikuisten luokse, koska te väittelette niin turhanpäiväisistä asioista. Lopettakaa se. Nyt riittää. Mä julistan Suomelle, nyt riittää. Te olette eksyneitä, jos te väittelette opeista, ettekä te kato Jeesuksen rakkautta. Ja hyväksy sitä, että me ollaan eri mieltä asioista. Meillä on erilaisia näkemyksiä. Me ollaan joka ikinen eri vaiheessa. Me katsotaan Kristusta eri näkökulmasta, mutta meillä on kaikilla sama päämäärä. Seurakunnan johtajat, te ihmettelette, minkä takia teidän seurakunta ei menesty, minkä takia ihmiset lakkaa, minkä takia köyhyyttä tulee. Sen takia, että te kulutatte te ajan väärissä asioissa. Ja mä en tuomitse teitä, mutta mä sanoin, että te niitätte sitä hedelmää, mitä te kylvätte. Nyt on aika kerää ne joukot ja kerää ne rivit yhteen ja alkaa rakentaa niitä muureja, osoittaa sitä rakkautta. Koska kun mä kävelen tuolla stadissa ja mä näen niitä nuoria, niin mun sydän huutaa tuskaa sen takia, että mä oon ollut siellä. Ja ainoa, miten mä pääsin pois sieltä, oli Jeesus. Ja Jumala itse tuli mun luokseen ja osoitti mulle rakkautensa. Mutta Jumala ei tee sitä jokaiselle, vaan Jumala käyttää meitä ihmisiä. Ja siitä ihmiset tulee Jumalan luokse, koska Jumalan hyvyys vetää ihmisiä parannuksen tekoa. Mä pyydän, että te nousette ylös ja mä pyydän, että kotikatsomoissa te myös nousette ylös. Ja mä pyydän, että todellisesti avaatte teidän sydämme, josta on teidän mielestä yhtään painava asia, koska tuolla on niin monta nuorta, jotka on addiktoituneita pornografiaan, huumeisiin, videoihin. Ne on rahan ahneita. Ne pelkästään kaunistaa niiden ulkokuorta. Sen takia, että tarvii rakkautta ja yrittää löytää tarkoituksen Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mä julistan, Isä, enkelit liikkeelle tässä hetkessä, Isä. Mä julistan enkelit liikkeelle, Isä, niiden ihmisten luokse, joilla sulle on kutsu. Ja sulla on kutsu joka ikisen ihmisen kohdalle. Isä, mä rukoilen, että ne penseät ihmiset, jotka on kylmettymässä, että ne kylmettyy entisestään, ne kylmettyy niin kylmäksi, että niillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tulla Jeesuksen luokse, jotta Jeesus lämmittää ja sytyttää ne tulee. Isä, mä rukoilen Jeesuksen, Kristuksen nimessä, että ne ihmiset, ketkä on tulessa, tulee entistä tulisemmaksi, että ne tuliset ihmiset tulee yhteen. Että ne opetuslapset, jotka palaa, tulee yhteen, jotta ne yksittäiset nuotiot tulee kokoksi. Ja jotta se kokko leviää käsistä ja levittää metsäpalon. Ja jotta se metsäpalo lähtee käsistä niin, ettei sitä pysty enää kontrolloimaan. Isä, mä rukoilen, että sä käännät sun lasten sydämet takas isien puoleen. Mä rukoilen, Isä,
että sä puhut niille, kenellä on anteeksi antamattomuutta sydämessä. Että Herra, he tekevät niitä ensin rakkauden tekoja ja ottavat ne kivet pois kädestään ja menevät ja osoittavat rakkautta, niin kuin he ovat itse saaneet. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Kiitos Joonas ja Ilona. Ja se, että me ollaan rukouskonferenssissa, niin mä haluan muistuttaa, että me voidaan siunata parhaillaan sitä tiimiä, joka on tuolla kadulla. Meillä on nimittäin tiimi tuolla kadulla, jotka on kutsumassa ihmisiä nuorten iltaa ja nuoria kohtaamassa heitä. Siunataan heitä väkevästi Jeesuksen nimessä niin täällä paikalla kuin siellä kotikatsomoissa. Me ei haluta olla vaan teoriassa tekemässä asioita, vaan me tehdään myös käytännössä. Ja se oli juuri oikein, mitä Joonaskin meitä terävästi muistutti tästä. Siellä on ihmisiä, jotka tarttee Jeesusta. Jonkun täytyy kertoa. Ja mä kiitän Jumalaa siitä tiimistä, joka tuolla on tällä hetkellä menossa. Seuraavaksi mulla on ilo ja kunnia toivottaa tänne lavalle Leena Lehtinen yhdessä Miisu Piiparin kanssa. Tulkaa tänne, tervetuloa. Hei kaikille. Ja sitä Jumalan rauhaa tähän. Tosiaan mä oon Leena Lehtinen ja mä oon tehnyt mieheni kanssa yhdessä töitä tunnustusten välisesti. Eli me ollaan tässä kahtena erilaisena tyttönä ja sä olet... Miisu Piipari. Te olette nähneet tämän ihanan tanssijatytön. Mua ette saisi tanssimaan. Vielä. Paitsi yksin joskus Jeesuksen kanssa. Ja meillä on yhteisiä asioita, me rakastetaan Jeesusta, mutta me rakastetaan oikeasti myös sitä erilaisuutta. Ja tiedätkö, että jo vuosia sitten Herra antoi mulle, antoi mulle näyn tai ilmestyksen vai millä sanalla se nyt sanotaan, mutta selvän viestin, että kun minun omani tutustuvat toisiinsa, alkavat luottaa toisiinsa ja toimia yhdessä, niin silloin morsian on valmis ja morsian alkaa katsoa tätä maailmaa Jeesuksen silmin. Mutta se tutustuminen on se, se ensimmäinen. Me ei olla tunnettu kuin ihan muutama viikko. Jostakin syystä mua pyydettiin TV7 haastattelussa ohjelmaan mainos 29. joulukuuta ja 5. tammikuuta tulee kaksi haastattelua, että saatte siunata niitä ohjelmia jo valmiiksi. Ja silloin tämä tyttö oli tuottamassa ja mä ajattelin, että voi hyvänen aika, onpa erilainen. Että voiko tohon ollenkaan luottaa ja se on niin ihana ja se on niin ja mä oon vaan tämmönen ja mä oon vanha ja se on nuori. Ja sitten pyysin mua yhteen projektiin mukaan. Mä ajattelin, että hyvänen aika. Anteeksi nyt Miisu, että mä oon rehellinen. Niin mä varmuuden vuoksi kutsuin hänet lounaalle. Ja ajattelin, että se on pari tuntia ja siinä varmaan menee. Mutta me oltiin 4 tuntia yhdessä ja me nautittiin siitä. Eikö säkin nauttinut? Joo, meillä oli tosi ihana. Itse asiassa oli 4,5. Et hän meni melkein vararikkoon tuon parkkipaikan kanssa. Joo, oli kallis parkki. Joo. Mutta yksi sellainen asia, joka me nyt halutaan välittää teillekin, siitä tutustumisesta. Ja nythän... on, tutustumiseen kuuluu myöskin kielenkäyttö. Ja monet, olen huomannut tuolla maailmalla, missä tunnustusten välistä hommaa tehtiin ja yrittänyt sitä Suomessakin, niin me arvioidaan aika paljon myöskin seurakuntia ja yhteisöjä kielen kautta.
Ja mä oon luterilainen pappi ja sä oot. Mä sanoin, että mä oon joku karismaatikko. Meidän yhdessä mainosvideossa mä sanoin, että joo, että mikä mä oon joku karismaatikko. Mäkin oon karismaatikko, mutta mä oon luterilainen ja mut tämmönen vähän kesympi. Hän toimii seurakunnan keskellä, eks niin aika paljon? Joo, eli mä oon Esy Churchin jäsen ja semmoinen apostolis-profetaalisen palvelutyön johtaja ja ylistystanssija, et cetera, et cetera. Mut musta tuntui jotenkin, kun mä ajattelin, että miten mä esittelisin täällä itseni. Yhtäkkiä tuntuu, että kaikki ne tittelit putoaa pois ja kaikkein tärkeintä olisi sanoa, että mä oon Jumalan lapsi ja Kristuksen kanssa perillinen. Mä oon hänen rakastamansa ja mä oon sun sisko. Ja kaikki nuo edelliset argumentit tarkoittaa siis myös sua, että sä oot rakastettu, sä oot Kristuksen kanssa perillinen ja sä oot Jumalan lapsi. Eiks niin, ja Leena, me molemmat ollaan? Me molemmat ollaan. Amen. Ja, eli eläköön erilaisuus. Mutta jotta me voidaan tutustua, me voidaan myöskin oppia ymmärtämään toisia. Mistä me kehitettiin semmoinen leikki. Joo. Tämä on ihan pyhää. Musta tuntuu, että jos mikä asia tahansa, oli kuinka lapsellinen tai kuinka pyhä tai kuinka mikä vaan, mikä rakentaa yhteyttä ja ymmärtämistä, niin se on pyhältä hengeltä lahja. Joo, ja sitten mä voin kertoa, että kun me juteltiin siinä pitkään, niin me huomattiin, että me tarvittiin tulkkausta toistemme sanoilla. Meillä oli vähän eri sanoja, mutta me tarkoitettiin samaa. Ja sitten me oltiin tosi ällistyneitä siinä, koska Leenalla on tosi paljon samoja profetaalisia lahjoja. Ja hänen miehensä piti häntä profeettana. Ja että hän näkee kuvia, hän kuulee Jumalan ääntä. Ja hän myös taiteilee, runoilee, profetaalisesti niin kuin minäkin. Ja maalaan. Maalaatko sä? Ei, sitä mä en. Mä maalaan. Vielä. Joo. Koska rukoilla voi niin monella tavalla. Mutta tehdäänkö me se leikki? Joo. Eli me tarvittiin tällaista, kun me ollaan molemmat, meidän sydämellä on sillan rakentaminen ja kristittyjen yhteys. Ja me molemmat liikutaan yhteiskristillisesti eri piireissä. Niin me ajateltiin, että ehkä tämmöinen auttaisi meitä. Että me sanotaan jotain, mä sanon täältä jotain tiettyjä sanoja, mitä me karismaatikot paljon käytetään. Ja sitten Leena tulkkaa sen suomeksi. Niin eikö se aika hyvä? Kun mä olin Kalevin kanssa, Kalevihan oli evankelista. Ja mäkin olen evankelista. Sielunhoidon lisäksi. Niin täytyy oppia sanomaan asioita. Me tietoisesti Kalevin kanssa päätettiin, me vältetään kaanaan kieltä. Ja me harrastetaan kaanaan kieltä. Mä en harrasta. Mä oon ihan opetellut siitä irti. Ja katsotaan, miten. Rukoilkaa. Tämä menisi hyvin. Että me ymmärrettäisiin toisiamme. Että tekin ymmärrätte, miksi me tehdään tämä. Joo. Eli mä toivon, että tämä auttaa teitä, kun tekin rupeatte nyt tutustua toisiinne ja liikutte yhteiskristillisesti eri seurakunnassa. Koska siitähän tässä Kristuksen ruumissa on kyse, että me tutustutaan toinen toisiimme ja saadaan yhteys. Että me opittaisiin näkemään Kristuksen koko täyteys ja hänen rakkautensa. Eli mä sanon ensin sanaa ja sitten sanat sinä, Leena, eikö niin? Mä tulkkaan häntä. Eli jos teillä on joku ei-uskova, niin ymmärretty, että se tätä ymmärrä, niin ymmärrät ainakin mua. Joo, sä voit tulla sitten sieluhoitoon myöhemmin. Eli tässä me käytetään paljon tällaisia sanoja kuin ilmestys. Tämä on mulle rakas sana, ilmestys. Ah. Ja mä käännän sen rukouksessa nähty kuva tai vaikutelma. Tämä muuten voi auttaa teitä karismaatikkoakin. Ehkä te vihdoin ymmärrätte, mistä puhutte. Sitten voitelu. Tämän mä muuten opin vasta nyt Healing Roomin koulutuksessa. Hyvä Healing Room. Se on pyhän hengen hallinta ja ohjaus. Ja sitten tämä mun yksi lempisanoja, profetaalinen. Jumalan puhetta. Sitten Jumalan läsnäolo. Jumalan tiedostaminen. Kirkkaus. Koko seurakunnan havaitsema Jumalan vaikutelma. Ilmeisesti sitä on ollut täälläkin jo. Sitten pyhyys. Pahuuden vastakohta. Kristuksen morsian. Seurakunta, kirkko ja kaikki kristityt yhdessä. Tää. Juopukaa pyhästä hengestä. Kuvitelkaa, mä menen johonkin vähän rauhallisempaan seurakuntaan sanoa, nyt juopukaa pyhästä hengestä. Tai sanoa se ei-kristitylle, tai niin. Ei vielä uskovalle.
evankelista sanoisi, että pyhän hengen ilo tai ilo Jumalan yhteydessä. Mm. Hengellinen sodankäynti. Sisäinen kamppailu rukoillen tai rukouksessa. Jumalan äänen kuuleminen. Inspiraatio kuunnella Jumalaa. Ylistys. Keskittyminen ja Jumalan kohtaaminen luovin keinoin. Eheytyminen. Tunne elämän paraneminen. Pyhä papisto. Kaikki kristityt. Amen. Ja sitten meillä oli muutama esimerkki lauseita. Nämä oli itse asiassa sellaisia sanoja, mitä me vähän tulkkailtiin toisillemme ja näitä lauseita, että ahaa, siksi meillä varmaan kesti lounas niin pitkään. Sä siis tarkoitat, että... Joo, nimenomaan puoleen se, molempiin suuntiin. Mutta se oli tosi hauskaa. Eli pyhä henki hallitsee erityisesti rukouspalvelussa muistia. Eli siis mä usein, hirveän usein, kun mä profetoin ja rukoilen ihmisten puolesta, niin mä unohdan ne aika vauhdikkaasti. Ja mä taas oon pyytänyt unohduksen lahjaa, ettei kuormitu. Mikä on hirveän hyvä. Sitten mä sanon usein, kun mä opetan tai vedän seminaareita, että laita huomiopiste Jeesukseen ja kuuntele Jumalaa ja toimi sen mukaan. Rukoile, että pyhä henki kontrolloisi sinua. Mm. Ja sitten mä käytän näissä mun koulutuksista paljon luova profetaalinen rukous. Kokonaisvaltaisista rukouksista minä puhun. Ja et rukoilla voi niin monin tavoin, tiedostaen, että hän on läsnä ja tehdä siinä sitten, olla oma itsensä Jumala edessä. Amen. Jeesuksen veri vapauttaa meidät kahleista. Anteeksi saaminen vapauttaa. Mm. Nyt meni lyhkäisemmin. Niin. Me olemme Jumalan pyhää papistoa. Kaikki kristityt palvelevat Jumalaa. Amen. Eikö se ollut aika hyvin sanottu? Mun mielestä nuo Leena-versiot oli aika hyviä. Mäkin rupesin ymmärtämään, mistä mä puhun vähän enemmän. Mutta mä haluan sanoa teille tämmöisen rohkaisupuheen tähän. Joku sä sanoit sen kiitoksen? En sanonut, olen vain siinä. Tämmöisen, niin kuin, että on tosi tärkeää, just täällä on puhuttu paljon yhteydestä ja muusta, että kun me puhuttiin, oikeastaan tämä meidän otsikko on erilaisuuden riemu ja kipu, eli se ei ole aina helppoa, se on myös kipeää. Ja kun me just siksi, että me ei ymmärretä toisiamme, tulee väärinkäsityksiä ja on niin sanottuja sukupolven kuiluja ja on niin paljon epäluuloa. Joo, ja tämänkin hetken tarkoituksena on, paitsi että meillä tässä tehdään siltoja sukupolvien välillä, sitten seurakuntien ja kirkkokuntien välillä. Ja mä haluaisin tehdä tässä pienen tsemppipuheen teille. Hei, et oikeasti me pystytään siihen. Raamatussa sanotaan näin, että Kolossalaiskirja 3:12-13, pukeutukaa siis me, jotka olette Jumalan valituita, pyhiä ja rakkaita sydämelliseen armahtavaisuuteen. Ja niin kuin täällä oli nämä vankilatyöntekijät ja nämä päihdetyöntekijät, musta se oli tosi koskettavaa, koska he sanoivat siihen, että antakaa vähän armoa, että heti ei kaikkea osata, että me ei olla niin hyviä aina heti. Seurakunta koostuu niin täynnä rikkinäisistä ihmisistä, jotka hio toinen toisiaan, että ollaan armahtavaisia. Myöskin johtajille. Ja itsellemme. Pukeutukaa sydämellisen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen. Kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan, niin kuin Herrakin on anteeksi antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Tiedättekö te Campus Crusadein, jonka palveluksessa Kalvi ja mä oltiin, Kalvi 40 vuotta ja minä 15, ei päässyt työntekijäksi, jos ei pistänyt nimeä paperiin, jos sanottiin, lupaan, etten puhu pahaa toisista kristityistä, vaikka olisi syytä. Amen. Pitäisikö? Ja ne asiat hoidetaan toisin, keskustelemalla, rukoilemalla, siunaamalla ja keskustelemalla. Joo, en mä mietin, että pitäisiköhän meidänkin tehdä semmoinen adressi, että saa nähdä, saadaanko me se tehtyä. Mutta hei, mä tarkoitan sitä, että jos Jumala on luvannut meille, että pyhä henki auttaa meitä,
ja kaiken tämän, mitä tässä luki. Ja sitten lukee vielä se, että siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsikseni, jos teillä on keskinäinen rakkaus. Niin ihan varmasti me saadaan paljon onnistumisia, jos me yritetään. Jos me yritetään ja vähän niin kuin suostutaan siihen armoon ja pikkasen kärsimään sen toisen keskeneräisyyttä. Opetella laittaa terveitä kauniita rajoja ilman, että heti motataan toista. Tai siunataan mieluummin, kun tapellaan. Niin, ja monista puheista täällä oli esimerkiksi, kun Ilona puhui tästä miesten ja naisten välisestä kunnioituksesta, niin se oli myös semmoinen yksi silta, se, että me naiset kunnioitetaan miehiä ja miehet kunnioittaa naisia, ja että me opitaan puhua toisillemme vaikka vähän hellemmin. Ja ei saa hylätä sitä, joka on ihan väärässä. Joo, ja kerro meille se sun tiskikonejuttu, minkä sä sait. Kun oli kaiken maailman patrikkia ja oli, ihmiset oli eri mieltä toistensa kanssa ja jos puhuu väärän ihmisen kanssa, niin jonkun toisen mielestä enää ollut uskossakaan ja niin edelleen. Niin mä kysyin, että herra, että pystyykö mä enää rakentamaan mitään yhteyksiä, niin pari kuukautta mä tätä ihan tuskissani kysyin. Ja silloin tiskikoneen ääressä mä yhtäkkiä koin, onko se nyt ilmestys vai mikä? Sä voit nyt käyttää, sulla on sanavarasto laajentunut, sä voit täältä ihan mitä niin, vaan. Mä koin hyvin vahvasti, että mun lähelläni oli joku. Ja mä niinku ihan katon näin, ja mä en mä mitään kuulu, mutta mä ihan selvästi kuulin, että isä sanoi mulle, minä olen Herra sinun Jumalasi. Ja teidän ihmisten ajatukset eivät ole minun ajatuksiani, ja minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksiani. Että te ette pysty ihmisinä ymmärtämään minusta muuta kuin poikani Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiinnaulittuna ja hänen sovitustyönsä ja senkin Pyhän Hengen avulla. Nyt Pyhä Henki tulee, mä vapisen ihan, pidän musta kiinni. Niin, sitten, mutta kun te yritätte ihmisinä ymmärtää mua niin kauheasti, sanoi siis isä, niin te rakennatte kaiken maailman oppirakennelmia. Katolisilla on Mariansa, luterilaisilla järkensä ja teillä muilla kaikkea muuta. Mutta teidän taskuihinne kertyy kiviä, kun te arvioitte niitä oppirakennelmia toisissanne. Ja te rupeatte pelkäämään ja epäilemään, mutta myöskin vihaamaan. Teillä on kiviä taskuissa ja käsissä. Et pankaa ne kivet pois ja liittykää toisiinne. Ja älkääkä hylätkö niitä, jotka ovat täysin eri mieltä ja jopa teitä vastaan. Vaan kunnioittakaa toisianne, koska... Ja mä kysyin herältä, että miksi? No siksi, että te olette kaikki minun lapsiani. Ja se on minun tehtäväni kasvattaa teitä. Te olette kaikki tarpeet, te olette kaikki ymmärtäneet Jeesuksen sovituksen ja anteeksiannon ja armon oikein. Ja sitten ne kaikki muut on vähän sinne ja tänne. Tätä oli mun oma tulkinta. Mutta kunnioittakaa sitä vaihetta, se tuli täälläkin joku sano, kunnioittakaa sitä vaihetta, missä joku on. Te olette kaikki minun lapsiani. Ja minä silti rakastan teitä. Mutta keskittykää Jeesukseen ja menkää maailmaan. Maailma tarvitsee teidän rakkautta. Amen. Ja mulle vähän eri sanoin on tullut tämä sama asia näin, että anna toiselle oikeus olla keskeneräinen miisu. Nimenomaan. Anna hänelle oikeus olla matkalla. Ja anna hänelle oikeus valita se oman tiensä, vaikka se olisi vääräkin. Jumalakin antaa hänen valita. Mutta mun ei tarvitse pitää sitä oikeana, mutta... Mä annan hänelle oikeuden valita. Ja nyt me, Leena, eikö vaan, että me siunataan yes, tätä erilaisuutta ja kristittymällistä yhteyttä. Ja me siunataan, että me saataisiin sitä armoa, että me saadaan olla keskeneräisiä, eikö niin? Kyllä. Ja kaikki matkalla. Joo. Okei, aloita sitä. Kiitos Jeesus rikkonaisten yhteydestä. Kiitos Jeesus, että sinä rakastit eri tavalla syntisiä ja keskeneräisiä ihmisiä. Sä rakastit sitä Pietari, joka jopa kielsi sut. Herra, haluaisitko kokeilla, että mä tulkkaan sun kieltä? Okei. No tehdään sillä.
Minä olen valmistanut teitä kansani lapsia. Minä olen rakastanut teitä kaikki tyyni. Minä rakastan erityisesti sinua, joka olet allapäin. Sinä olet minun rakkaani rakkaani. Tule isän syliin. Älkää riidelkö keskenänne. Älkää sotiko turhista asioista. Julistakaa minun sanani ja kirkastakaa isäni. Sillä minä olen sinussa. Minun rakkaani lapseni. Minä rakastan teitä kaikkia. Aamen. Aamen. Okei, eli mun piti sanoa, valmistaa teitä tulevaa varten. Eli mä jätän nyt kaikki noin mun prujut tuolta pois, koska aika menee niin hurjaa vauhtia. Kun mä rukoilin tätä päivää varten, että mitä Pyhä Henki sä haluat, että mä sanoin, niin hän rupesi puhumaan mulle Johanneksen evankeliumista ja siitä, miten Johannes kertoi, että hän on rakastettu. Ja että mä mietin, että mikä saa ihmisen kokemaan, että koska Jeesus ihan sata varmasti rakasti myös kaikkia muita opetuslapsia. Ja että miksi juuri tämä opetuslapsi ainoista sanoi, että hän on rakastettu. Mä löysin ainakin 5 kertaa Johanneksen evankeliumista. Ja mä tajusin, että Johannes oli saanut ilmestyksen siitä, että Jumala todella rakastaa häntä. Ja hän oli pystynyt vastaanottamaan sen sydämeensä. Ja mulle tuli tämä sana niin kuin Johanneksen evankeliumista luvusta 15, että meidät on oksastettu viinipuuhun. Kun me ollaan uudesti syntyneitä, niin meidät on liitetty yhteen Jeesukseen. Jeesus itse sanoo näin, että hänessä, että isän rakkaus on hänessä ja hän on meissä, niin silloin se sama rakkaus virtaa meissä. Ja me tiedetään niin usein, että meidän sydän on tukossa ja se on kipeä ja se on täynnä likaa ja törkyä ja vihaa ja ties mitä. Mutta tiedätkö, että Jumala on tullut tänne just sen takia, että me saataisiin yltäkylläisyys ja elämä. Että me saataisiin kokea pala taivaasta jo maan päällä. Ja Jumala rupesi puhumaan siitä mulle näin, että valmista heitä tulevaa aikaa varten. On tulossa tosi ahdas aika. On tulossa vaikea aika. Ja me ollaan puristuksessa ikään kuin kahden kallioseinän välissä, missä on vain pieni rako kulkea. Mutta tiedätkö, kun sä pysyt Jeesuksessa, kiinni hänen rakkaudessaan, annat hänen parantaa ja eheyttää sua, niin sä selviät. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Korinttolaiskirjassa puhutaan siitä, että niin pysyvät nämä 3, usko, toivo ja rakkaus. Ja kun Jumalan rakkaus saa virrata suhun, kun sä annat Jumalan parantaa sua, niin että sä saat kokea sen, ja se rupeaa muuttamaan sun identiteettiä siksi ihmiseksi, mihin Jumala alkuperäisesti sut loi. Niin silloin sä et horju, vaikka paineita tuleekin. Se ei ole ehkä kivaa, mutta sä pysyt kiinni Jumalan rakkaudessa. Ja kun lopun ajoista puhutaan siitä, että jumalattomuus tulee vallitsemaan maailmaa ja ihmiset muuttuvat rakkaudettomiksi. Ja on tärkeää ymmärtää, että jos sä vaan tiedät pään tasolla, että sua rakastetaan, kun et sä tiedät täällä. Että sä todella saat sen ilmestyksen. Niin kun sä saat sen ilmestyksen, että mä oon rakastettu. Ja, niin silloin sä jaksat tulevaisuudessa. Ja tiedätkö, suhun tulee hunajapurkkiefekti. Ja muutkin tulee hakea sulta myös sitä samaa. Ja ne kuulee sun kautta sanan Jeesuksesta. Ja niin kuin Johanna sanoi, sulla on silloin valtava vaikutusvalta. Jumalan auktoriteetti virtaa sun kautta. Jeesuksen nimessä, amen. Amen. Ja tässä kohtaa me sanotaan TV7 katsojille, kiitos kun olette olleet mukana tässä lähetyksessä. Sulla on vielä pieni hetki tukea tätä lähetystä, soita niihin numeroihin, mitkä näet ruudussa. Ja tule tunnin päästä uudestaan tänne kanavalle, nimittäin kello 18 seuraava suora lähetys TV7 kanavalla. Täältä Rory Keijo meitä palvelemassa ja Kingdom Sound johdattaa meitä ylistykseen, laitetaan vähän lisää vauhtia. Ja sitten kello 20.30 laitetaan vähän vielä lisää vauhtia, kaikki ikinuoret alle 100-vuotiaat. Ja poikkeusluvalla ne yli 100-vuotiaat paikalla olijat saa nyt tällä kertaa jäähän myös mukaan. Eikö mahtava ilta tulossa? Halleluja. Noustaan kiittämään vielä Herraa tässä kohtaa. Hei, mä sanon tämän vielä. Joo.
Noustaan yhdessä kiittämään Herraa ja Janina, soita vaan taustalla. Isä, me kiitään siitä, että me ollaan saatu olla täällä yhdessä koolla ja ollaan saatu juurtua sinun sanasi ja sinun yhteyteesi, sitä mitä sinä haluat meidän keskellä luoda. Erityisesti me rukoillaan.